Tämä on MTV:n suuri presidenttitentti. Tervetuloa seuraan, hyvät katsojat. Voitte osallistua keskusteluun muun muassa MTV-uutisten nettisivuilla sekä MTV-uutisten Facebook-sivuilla sekä Twitterissä hashtagillä presidentinvaalit 2018. Ja tämä on nyt ensimmäinen kerta, kun kaikki 8 ehdokasta ovat täällä paikalla. Tervetuloa myöskin teille, hyvät ehdokkaat. Ja ehdokkaat ovat sopineet keskenään sinuttelusta. Mutta me toki teitittelemme. Matti Vanhanen, teidät nimitettiin keskustan ehdokkaaksi jo 1,5 vuotta sitten. Nyt aivan viime metreillä samoista äänistä kilpailemaan ilmaantuu teidän puoluetoverinne ja keskustan kunniapuheenjohtaja Paavo Väyrynen. Miltä se teistä tuntuu? Joo, kilpailevasta puolueesta. Tilaa on. Meitä on vain 8 tässä. Tosiaan kesällä 2016 teidät jo nimitettiin ehdokkaaksi. Oliko tässä osatarkoituksena tässä aikaisessa lähdössä nimenomaan blokata Väyrynen tästä kisasta? Ei, meillä oli noin 4 kuukauden ehdolle asetteluaika ja puoluekokoukseen valmistautuminen. Silloin kaikki kynnellä kykenevät saattavat lähteä ehdokkaaksi. Eli te olette aivan fine sen kanssa, että Väyrynen on mukana? Kyllä, mä olen kansanvallan syvä kunnioittaja ja näin on hyvä. Perussuomalaisten ehdokas Laura Huhtasaari, miten kova kolaus tämä Väyrysen mukaantulo on teille? Väyrysellä on melko samoja mielipiteitä kuin teillä, mutta hänellä on lisäksi myöskin ulkopoliittista kokemusta. Siis nythän on tietenkin perussuomalaisen naisen vuoro, kun valitaan uutta presidenttiä Suomelle. Mutta tervetuloa lämpimästi Väyrynen kisaan. Meillä on paljon yhteisiä mielipiteitä ja mä uskon, että nyt me saadaan paljon tilaa eurokriittisille mielipiteille. Ja se myös aukaisee sitten kansan silmät. Kun täällä ei kukaan muu tietysti kampanjoi EU:n puolesta ja me sitten tuomme niitä heikkouksia esiin. Onko tällä muuta eroa kuin sukupuoli? No kyllä, meillä varmasti muitakin eroavaisuuksia löytyy. Et esimerkiksi tämä pakollinen taakajakomekanismi, missä meidän puheenjohtaja Jussi Halla-aho ainoana äänesti Brysselissä vastaan, niin siinä Paavo sitten äänesti tyhjää, että kyllä meillä eroavaisuuksiakin löytyy. Niin, Kansanliikkeen ehdokas Paavo Väyrynen, pitkään kannatitte Sauli Niinistöä jatkokaudelle. Päätittekö aivan oikeasti vasta kesällä lähteä mukaan tähän kisaan? Kyllä. Mutta jo yli vuosi sitten aloin vahvasti epäillä, että voinko olla Saulin kannalla, kun alkoi näyttää yhä selvemmältä, että hän ei olekaan Paasikiven linjalla ja ei ole pitämässäkään Suomea sotilaallisesti liittoutumattomana puolueettomana maana, vaan on viemässä meitä sotilaalliseen liittoutumiseen. Tätä en voinut hyväksyä. Oli muitakin syitä kyllä. Niin, nyt tästä kesästä lähtien olette tosiaan syyttänyt Niinistöä jos mistä, mutta muun muassa valtaoikeuksien ylittämisestä. Mistä on kysymys? Niin, kyllä. Minun mielestäni Eurooppa-politiikka kuuluu valtioneuvostolle, eikä ole tasavallan presidentin asia neuvotella komission edustajien kanssa Euroopan unionin yhteisestä puolustuksesta esimerkiksi. Kansanliikkeen kokoomustaustan ehdokas Sauli Niinistö, miten vastaatte näihin Väyrysen syytöksiin valtaoikeuksien ylittämisestä? Niin, jos Suomeen tulee, siinä tapauksessa hän tuli Kultarannan keskusteluihin, jossa kaikki kuulivat häntä. Jos Suomeen tulee EU:n korkea edustaja, niin olisi aika epäkohteliasta olla tapaamatta häntä, kun satun olemaan sen tilaisuuden isäntä. Ja minä puhun hänen kanssaan, minä puhun Merkelin kanssa, minä puhun Junckerin kanssa ja Tuskin kanssa. Kaikista niistä asioista, jotka liittyvät Suomen turvallisuuteen. Ja jos se on sitten toimivalla ylitystä, niin minä ylitän sen jatkossakin. Mitä tämä kuulostaa, Väyrynen? Hyväksyttekö selityksen? En hyväksy tätä, koska Euroopan unionin kehittäminen on valtioneuvoston toimivaltaan kuuluva asia. Tasavallan presidentti minun mielestäni voi puuttua Eurooppa-politiikkaan lähinnä silloin, kun laajemmat Suomen intressit ovat uhattuina. Suomen itsenäisyys, Suomen puolueettomuusasema. Silloin presidentin on sopivaa puuttua Euroopan unionin sisäiseen kehitykseen. Niinistö, saatte vielä nopean vastauksen. Niin, kaikki mikä liittyy Suomen turvallisuuteen, liittyy presidentin tehtävään. Ja minua ei mikään pidä erossa silloin, jos Suomen turvallisuudesta tavalla tai toisella puhutaan. Ja tällainen kohtelias keskustelu ei ole suinkaan mitään EU-politiikan suunnittelemista, vaan käsitysten vaihtamista, joka on aivan jokapäiväistä. Mennään eteenpäin tässä vaiheessa. Pekka Haavisto, te haluatte ilmeisesti kommentoida tätä keskustelua myöskin. No, mielestäni on kyllä hyvin tärkeää, että myöskin tasavallan presidentti seuraa aktiivisesti Euroopan unionissa tehtäviä päätöksiä, kun katsoo esimerkiksi sitä keskustelua, jonka Martin Schulz on aloittanut tavallaan tiiviimmästä Euroopan unionista, niin olisi minusta aivan luonnotonta, etteikö presidentti sitä seuraisi, ottaisi siihen myöskin mielipiteenomaisesti kantaa, mutta totta kai päätöksenteko näissä asioissa on eduskunnalle ja valtioneuvostolle.
Puhutaan tästä lisää hetken kuluttua, mutta käydään nämä asetelmat nyt tähän alkuun selväksi. SDP:n ehdokas Tuula Haatainen, presidentin tehtävät, niin kuin tässä jo on käynyt selväksi, liittyvät paljolti ulko- ja turvallisuuspolitiikkaan, mutta te olette tässä kampanjan aikana puhunut muun muassa sote-uudistuksessa. Oletteko te pyrkimässä presidentiksi vai tekemässä SDP:n eduskuntavaalikampanjaa? Olen pyrkimässä presidentiksi ja sosiaali- ja terveyspoliittinen uudistus, jota tämä hallitus suunnittelee, niin minusta se on myös kansalaisten turvallisuuskysymys. Ja olisi aika outoa, jos rajaisimme jonkun tietyn elämänalueen ulkopuolelle. Olen puhunut myös eriarvoistumisesta, joka on minun mielestä keskeinen turvallisuusuhka niin Suomessa kuin maailmalla. Ja haluan, että näissä vaaleissa puhutaan myös näistä asioista, jotka kansalaiset kokevat turvallisuuden kannalta ihan olennaisiksi. Vasemmistoliiton ehdokas Merja Kyllönen, te olette puolestanne puhunut muun muassa rauhanharjoituksista ja rakkaudesta. Otatteko te nämä vaalit tosissanne? No erittäin tosissani. Tänä päivänä jännitteet lisääntyvät eri alueilla ja olisi varsin erikoista, jos Suomen presidentinvaaleissa ei keskusteltaisi rauhasta. Ja rakkaus on semmoinen asia, jota jokainen ihminen kaipaa. Ja jos siitä ei uskalleta puhua myöskin presidentinvaalien yhteydessä, niin sitten me ei ymmärretä ihmisyydestä yhtään mitään. Onko se niin olennainen asia, että siihen kannattaa käyttää aikaa? No kyllä yllättävän paljon siitä palautetta tulee, että me elämme ihmisyyden osalta ja myös tämän rakkaudettomuuden osalta varsin kylmää aikaa. Että ihmiset kaipaa toista ihmistä, jotain, joka on kiinnostunut heistä, jotakuta, joka välittää. Ja tasavallan presidentti arvojohtajana on ihminen, joka pystyy myös välittämään omasta kansasta. No me olemme teistä kiinnostuneita tänä iltana. Toivottavasti tulee hyvä ilta. Hyvä juttu. Ja RKP-ehdokas Nils Thorvalds, te olette ainoa, joka selkeästi kannattaa NATO-jäsenyyttä tästä porukasta. Oliko tämä hyvä peliliike erottumiseen tässä kisassa? No oli se sitäkin, mutta ennen kaikkea se oli yritys nostaa sellainen asia keskusteluun, josta jostain syystä ei ole pystytty keskustelemaan kaikki ne siihen liittyvine osineen. Olen kohtalaisen vakuuttunut siitä, että me joudumme keskustelemaan tästä myöskin tulevaisuudessa, ei pelkästään tässä presidentinvaalitentissä, vaan myöskin seuraavassa eduskuntavaaleissa. Sikäli pitää nostaa ne kissat pöydälle. Tässä on lupailtu viime viikkoina, että kun TV-tentit alkavat, niin silloin alkaa myös varsinainen presidentinvaalikamppailu. Aiotteko pitää tämän lupauksen tänä iltana? Kyllä vaan. Älkää nyt kaikki ilman yhdestä muuta suusta. Ilman muuta. Hyvä. Haastamisia siis luvassa tänään. Hyvä näin. Lämmittelykierros on tehty. Katkon jälkeen jatketaan ja puhutaan muun muassa siitä, tuleeko Suomesta kriisitilanteessa automaattisesti liittoutunut maa. Ja mainoskatkolla tehdään myöskin MTV-uutisten Facebook-liveä, eli kannattaa mennä MTV-uutisten Facebook-sivuille. Siellä voi lähettää muun muassa kysymyksiä ehdokkaille. Tervetuloa takaisin ja nyt puhutaan NATOsta. Ylen tänään julkaistun kyselyn mukaan 53% suomalaisista on sitä mieltä, että sotilasliitto NATOon ei pitäisi hakea. Varsinaisesti NATO-hakemuksen jättämisestä ei ole viime aikoina juuri puhuttu, mutta erityisesti ehdokas Niinistö on tässä syksyn aikana toistanut ajatusta siitä, että kriisitilanteessa syntyy automaattisesti jonkinlaisia liittoumia ja että Suomelle olisi näissä liittoumissa kysyntää. Miksi te olette, Niinistö, nyt juuri toistanut tätä viestiä? Ensinnäkin haluaisin tuohon NATOon todeta sen, että en kannata tällä hetkellä NATOon liittymistä. En näe tällä hetkellä sellaisia syitä, että voisi ennakoida sitä, mutta maailma muuttuu ja näin ollen myöskin tarve mahdollisesti jättää jäsenhakemus voi ilmetä. No niin, mennään tähän toiseen puoleen. Hyvä. Pelataan mielellään sotapelejä. Minä en pelaa mielelläni sotapelejä, koska ne ovat kovin teoreettisia. Mutta jos nyt on pakko lähteä teoriaan taas kerran, niin Suomen ensisijainen tavoite, jos jotakin sattuisi, on tietysti pysytellä erillään siitä, missä pahin on päällä. Mutta ellei se onnistu, jos siis meille joku tulee, niin me olemme jollakin puolella silloin. Suurissa sodissa on vain kaksi puolta.
Ja Suomella sattuu olemaan Euroopan eräs suurimmista armeijoista. Se on myöskin kiinnostava partneri. Mennään hiukan historiaan. Toisen maailmansodan aikanahan ei siellä esimerkiksi liittoutuneet tainneet mitään jäsenhakemuksia toinen toisilleen jättää. Tuskinpa tekivät edes paperilla kovin paljon sopimuksia. Onko jokin syy siihen, että te juuri nyt puhutte tästä automaattisesta liittoutumisesta? Siinä on se syy, että täällä halutaan kovasti touhuta kaiken näköisiä sotapelejä. Mutta tehän näitä asioita otatte esille. Mä otan silloin, kun on pakko, kun sotapeleistä puhutaan, niin kuin tekin aloititte. En mielelläni lähde teoreettisoimaan, koska minä en usko sotaan. Minä olen rauhanmies ja rakennan sitä rauhaa. Mutta tämä teema kuitenkin joka tentissä on tähän asti toistunut. Mielelläni otamme kommentteja tästä. Se toistuu vain sen takia, että myöskin sotapeliteema on toistunut. Tämä on hyvä, että tämä aihe käydään läpi. Olen pitänyt tätä samaa näkökulmaa esille. Se johtuu siitä, että aika monet esittävät kysymyksen, että eihän NATO voi hakea silloin, kun kriisi on jo syttynyt. Ei voikaan, mutta ei se asetelma todellakaan sellainen on. Jos Euroopassa syntyisi kriisi, niin samana iltana tai seuraavana päivänä olisi paitsi Naton elimet koolla, niin varmasti myös EU:n toimijoille. Eurooppa-neuvosto laajalla pohjalla lähdettäisiin etsimään, kaikki palikat olisi tuossa pöydällä ja siinä syntyisi siihen kriisiin tarvittava toimintatapa. Tämä vähän kuulostaa siltä, että toivotaan ja uskotaan, että kyllä niitä kriisin tulee sitten kumppaneita löytyy. Onko tässä tällainen ajattelu? No se on minusta se on realismia. Jos katsotaan tästä taaksepäin, taloudellisia kriisejä tai muita kriisejä, yleensä aina silloin ollaan koolla ja haetaan toimintaa, jolla kriisi laukaista. En usko, etteikö sotilaisessa kriisissä kävisi samalla tavalla. Miten kestävää se on, että Suomen turvallisuus edes pieneltä osin perustuu siihen ikään kuin vakaaseen uskoon, että kyllä sitä apua sitten jostakin tulee? Meidän pitää tietysti systemaattisesti toimia niin, että meillä on yhteistoimintakyky valmiina olemassa. Tämä oli muun muassa Huhtasaarella. Joo, mä voisin tässä jatkaa, mitä Sauli sanoi, että meillä on hyvät asevoimat, että Saksallahan on liikekannallepano niin 235 000, kun meillä on 280 000 ja kuitenkin meidän maiden väkimäärä on ihan muuta. Iso-Britannia on tehnyt niin kuin NATO on pyytänyt. He ovat todella paljon panostaneet omiin asevoimiinsa, joten sellaista maata on myös helpompi tulla auttamaan. Ja kun meillä on puolustusyhteistyösopimus Iso-Britannian kanssa ja Yhdysvaltojen kanssa ja olemme NATOn hyvä ja vahva kumppani, niin 100% turvatakuita ei ole missään. Mutta hyvin tärkeää on pitää hyvää huolta meidän omasta kansallisesta puolustuksesta. Se on se ensisijainen. Otanko Tuulas tähän väliin? Pystytte jo kauan sitten puheenvuoron. Niin. Mun mielestä tämä keskustelu menee aina vähän metsään. Eikä se johdu pelkästään siitä, että me ollaan vähän metsäläisiä. Nyt puhutaan ikään kuin kriisin ainoa muoto olisi joku sotilaallinen sotilaspeli, ja näinhän se ei ole. Meillä on naapurina itäpuolella Venäjä, jonka talousrakenteet ovat äärimmäisen huonoja, jonka tulevaisuus, mehän tullaan vähentämään öljyn käyttöä, fossiilisten raaka-aineiden käyttöä huomattavasti vuoteen 2050 mennessä, joka tarkoittaa, että Venäjä, joka nyt vie 3/4 sen viennestä, on juuri tätä vähenevää, joka tarkoittaa tavallisille ihmisille, että Venäjä on menossa kovaa vauhtia kriisiin. Ja se, mitä sen jälkeen tapahtuu, on ihan arvauspeliä. Ja kun mä olen yrittänyt sanoa, että meidän pitää pystyä keskustelemaan kriisin luonteesta, niin mä tarkoitan myöskin, että meidän pitää pystyä keskustelemaan, mihin Venäjä on menossa. Ja jos ei sitä haluta, niin sitten johtuu vain haluttomuudesta. Haavisto, minne Venäjä on menossa? Minusta on hirveän tärkeää, että katsotaan tätä myöskin toisesta näkökulmasta, eli tämmöisen rauhan logiikan kannalta. Me ollaan tultu maailmaan, joka on 6 vuodessa paljon jännitteisempi. Venäjä on menossa huonoon suuntaan valitettavasti. Lähi-idän konfliktit, Afrikan konflikti on tuonut tänne pakolaisia. Suomi on kuitenkin aivan toisessa asemassa, eli sellainen maa, joka voi auttaa rauhanvälityksessä, rauhanrakennuksessa maailmalla. Totta kai pidämme huolta omasta puolustuksesta, totta kai liittoudumme EU:n kanssa esimerkiksi terrorismikysymyksiä vastaan ja näin poispäin. Mutta minusta tämä koko keskustelu on lähtenyt aivan väärästä suunnasta. Meidän pitäisi käyttää sitä omaa vahvaa perintöämme, joka meillä on ollut Suomen kaltaisena maana myöskin neuvottelujen
käynnistäjänä. Allekirjoitatteko tämän näkemyksen siitä, että kriisitilanteessa näitä liittoumia syntyy ja silloin Suomikin on osana? No kriisitilanteessa näen, että tämä EU42.7 on, jota esimerkiksi Ranska on käyttänyt tässä Pariisin terrorihyökkäyksen yhteydessä, pyytänyt apua muilta EUn jäsenmailta, niin tämä on meille luonteva tapa antaa apua. Näin teimme, annoimme Libanonin apua auttaaksemme Ranskaa. Minusta näitä mekanismeja voidaan hyvin käyttää. Haatainen. Me voidaan tietysti keskustella ja kinata tästä NATO-liittymisestä ja tästä kysymyksestä vaikka koko ilta, mutta minun mielestä meidän pitäisi nyt käydä käsiksi siihen. Mehän ei varsinaisesti NATO-jäsenyydestä nyt puhuta, vaan näistä liittoumista, mutta ylipäätänsä se lähestymistapa, että millä tavalla me keskustellaan, että pitäisi palata siihen, että mistä tässä presidentinvaaleissakin oikeastaan pitäisi olla kysymys. Eli se, että meidän pitää katsoa eteenpäin 6 vuotta, mitkä on olennaisimpia asioita, joihin pitää puuttua, jotta vakaus meidän lähialueella säilyy, ja myös maailmassa, ja keskittyä siihen. Tällaiset sotapeliteoriat, että jos joku hyökkää tai mitä tapahtuu maailmassa, niin niihin tilanteisiin tietysti joudutaan, ja varmaan erilaisia liittoumia silloin etsitään. Jokainen pyrkii silloin selviytymään. Mutta minusta on päivän selvää se, että Suomen pitää asemoitua niin, että me rakennetaan vakautta tässä meidän lähiympäristössä ja edesautetaan sitä, että sotia kriisiä ei synny. Se syy, miksi me nyt puhutaan näistä niin kuin liittoumista ja syntyykö niitä, on se, että se keskustelu, niin kuin ehdokas Niinistö sanoi, niin se on nyt tänä syksynä niin kuin toistunut. Niin vaikuttaa siltä, että ihmiset on pikkusen niin kuin sormisuussa hämillään siitä, että mistä tämä nyt on oikein ilmaantunut tämän keskustelun. Miksi me puhutaan nyt justiin aivan, näistä? Mutta sitä pitää kysyä ehdokas Niinistöltä, no, että miksi tällainen kysyä. Keskustelu on avattu, koska minusta meillä Suomessa on ihan selkeä linja olemassa, että Suomi on liittoutumaton, mutta me pidämme myös aina oikeuden päättää itse siitä, että jos mahdollisesti liittoudumme. Se on Suomen oma päätös aina, mutta tällä hetkellä siihen ei ole tarvetta. En ole avannut yhtään ainutta sotapelikeskustelua. Päinvastoin vuosien mittaan olen ihmetellyt sitä, että miksi niitä jatkuvasti myöskin media harrastaa. Ne ovat hyvin seksikkäitä varmasti. Mitä mieltä Väyrynen on tästä? Niin. Minusta näyttää, että ne, jotka ajavat sitä, että Suomen pitää tavalla tai toisella sotilaallisesti liittoutua, luovat sitä mielikuvaa, että ei voida jäädä ulkopuolelle, jos tulee sotilaallinen selkkaus tai sota. Totta kai, jos Suomi on uskottavalla tavalla sotilaallisesti liittoutumaton, puolueeton maa, me voimme jättäytyä sotien ja selkkausten ulkopuolelle. Ruotsilla on yli 200 vuoden jakso syvää rauhan aikaa puolueettomuuspolitiikan ansiosta, Suomella 70 vuotta. Miten me kriisit tullessa pärjäsimme yksin? Säilytämme tämän sotilaallisen liittoutumattomuuden, niin meillä on mahdollisuus pysyttäytyä sotien ja selkkausten ulkopuolella. Emme me tule automaattisesti vedetyksi mukaan, mutta ne, jotka haluaa ajaa Suomen liittoutumista, luovat sitä mielikuvaa, että meidän pitää nyt tuota hakemaan turvaa jostakin, koska me joka tapauksessa joudumme mukaan. Tämä on väärää politiikkaa. Matti Vanhanen, anteeksi. Minusta meillä on aika hyvä tilanne, että kansalaiset näkee selkeästi samalla tavalla kuin valtaosa poliittisesta kentästä, että me ylläpidämme tätä vakautta, mihin kaikki täällä Pohjois-Euroopassa on tottuneet sillä, että Suomi ei ole liittymässä sotilasliiton jäseneksi ja toivottavasti Suomi ja Ruotsi molemmat pysyvät ulkopuolella, ettei väkisin järkytetä tätä asetelmaa, joka täällä pohjoisessa on. Ja minusta on hyvä, me emme ole liittymässä NATOon. Ja se on tämän päivän selkeä sanoma. Otetaan tästä vielä Kyllönen, Haavisto, Huhtasaari ja Tuulaltsi. Tänä päivänä maiden sisäinen eriarvostuminen on se yksi isoin riski. Uhka tulee maiden sisältä eriarvostumiskehityksestä ja siitä, että ihmiset on tyytymättömiä ja osattomia. Samoin kuin ilmastonmuutos on se isoin kysymys, mikä tänä päivänä koko globaalia maailmaa haastaa. Me pelataan täällä omia pelejämme ja ollaan ikään kuin koko keskustelussa ulkona siitä, mitkä ne maailman suurimmat turvallisuusuhat ja haasteet on. No nämä on aika ja tärkeitä pelejä Suomen kannalta. Mun iso kysymys on tänä päivänä se, että onko toinen Niinistö ollut se, joka on avannut tätä sotapelikeskustelua omalla intohimollaan ja vetänyt sitten myös presidentin mukaan siihen, että esitän kysymyksen meidän istuvalle presidentille, että onko näin käynyt. Siis viittaatte puolustusministeri Niinistöön tässä. Kyllä. Siis millä tavalla vetänyt mukaan? Mä puhun siitä yleisestä keskustelusta, joka Suomessa esimerkiksi viime eduskuntavaalien alla tulin sanoneeksi, että meillä on kaikki mahdolliset sodat nyt käyty läpi jo ennen eduskuntavaaleja.
ihan samaa keskustelua käytiin, johon en kyllä muutoin silloin osallistunut. Meillä on vaan nyt jostain syystä ehkä kansainvälisesti kiristynyt tilanne. Ukraina varmasti vaikutti sen, että tämän tyyppinen keskustelu näköjään vaan väistämättä vallitsee. Minä olen ehdottomasti sitä mieltä, että meillä ei olisi syytä siihen. Me voimme rakentaa rauhaa ja me olemme sitä tehneet. Miksi teitä Niinistö ärsyttää niin paljon, että tätä keskustelua käydään? Ei mua se muutoin ärsytä, mutta minusta se on turhaa, kun se on kaikki teoreettista. Mutta eikö se nimenomaan ole se, että pitää varustautua näihin tilanteisiin ja keskustella siitä, mitä tehdään, jos käy näin, jos kyllä, käy kyllä, näin? Mutta kyllä se vähän ylimittainen on. Mä oon monien täällä olevien kanssa samaa mieltä siitä, että ehkä meidän kannattaisi keskittyä siihen, että miten me säilytämme rauhan mieluummin kuin se, että miten me sodimme. No siitähän tässä on kysymys pohjimmiltaan. Kyllä. Tässä on varmaan juuri näin, kun Merja sanoo, että kun on ollut kahden Niinistön keskustelua vaikka näistä sotaharjoituksista, on syntynyt sellainen mielikuva, että asiat ei ole koordinoitu ja näin poispäin. Itsellenikin on syntynyt se mielikuva siitä, mutta mielestäni tämä, jos miettii, mihin kriisiin Suomi voi joutua, niin kyllähän nämä huoltovarmuutta koskevat kriisit on aivan todellisia. Ne voivat johtua ympäristösyistä, ne voivat johtua muualla tapahtuneista kriisistä ja muuta. Ja meidän on hyvä kyllä harjoitella tämän tyyppistä varustautumista, millä tavalla suomalaisia elätetään täällä sitten, kun esimerkiksi laivat liikenne ei toimi tai muuta tällaista. Tällaisia voimme nykymaailmassa joutua, mutta minusta näitä myöskin kriisien kuva pitää olla aika realistista. Onko tässä nyt siis jotain epäselvyyttä ikään kuin Suomen linjasta? No, tässä tietysti minusta on sen tyyppisiä ulostuloja, jossa ehkä mietitään näitä liittoutumia vähän pidemmälle kuin mistä eduskunta on päättänyt. Voisi sanoa näin, jos on seurannut puolustusministeri Niinistöä, niin tietysti tässä mennään aika lailla etukenossa esimerkiksi harjoitustoiminnan suhteen. Uhtasaari. Ja sitten se, että jos me automaattisesti joutuisimme aina mukaan johonkin selkkaukseen, niin hyvin usein lähdetään, että jos tapahtuu jotakin jossain muualla, niin Suomikin tulisi osaksi sitä, niin eihän se ole totta. Kyllä Suomi voi pysyä ulkopuolella myös maailman kriiseistä ja ensisijainen tavoitehan on pysyä kaikkien suurvaltojen ristiriitaisuuksien ulkopuolella. Olemme liittoutumaton maa. Ja nythän me olemme myös hyvin moderni maa. Muut Euroopan maat katselevat hyvin kateellisena Suomen asevelvollisuutta, koska se myös kasvattaa maanpuolustustahtoa. Ja se on hyvin tärkeää meidän maallemme. Mutta en minä taas olen sitä mieltä, että kyllä me voimme keskustella. Kyllä meidän hereillä pitää olla, mitä tuolla tapahtuu. Ja kyllä Venäjä on vahvistumassa. Että kyllä meidän täytyy myös pystyä puhumaan niistä asioista avoimesti. Tämä keskustelu osoittaa, että melkein kaikilla tässä keskustelussa mukana olevilla on itse asiassa virheellinen kuva siitä, millä tavalla kansainväliset kriisit toimii. Tästä puhuttiin siitä, että kun me rakennamme rauhaa meidän ympäristössä, niin sitten asiat hoituu ja järjestyy. Mutta eihän se tapahdu sillä tavalla. Jos katsotaan, mitä Venäjällä tällä hetkellä tapahtuu. Jos puhutaan taloustermeillä, niin sen vaihtosuhde menee aina vaan heikommaksi, koska ne vie raaka-aineita. Se tarkoittaa sitä, että jo siitä syystä se on menossa alaspäin. Epätasaisuus eri alueiden välillä Venäjällä on äärettömän syvä. Voitte katsoa jotain Maailmanpankin selvityksiä siitä. Poliittinen järjestelmä on äärettömän heikkoa käyttää repressiivisiä keinoja tanssivia tyttöjä vastaan, joka osoittaa, että järjestelmä ei kestä paineita. Ja sitten puhutaan ikään kuin rauhan rakentamista, kun meillä on tilanne Venäjällä, joka saattaa tulla syliin ihan milloin tahansa. Niinistö, onko ja meillä siihen pitää valmistautua. Onko teillä väärä käsitys kriisien synnystä? Ei minusta. Nyt kuvat Nils varmasti enemmän tällaista maan sisällä syntyvää kriisiä. Ja olen tuosta kuvauksesta aika pitkälti samaa mieltä. Kyllä siellä on suuria vaikeuksia. Mutta se, että millä tavalla ne vaikuttavat. Tässä nimittäin keskustelu avattiin nyt näillä sotapeleillä. Ne tuskin vaikuttavat sillä tavalla. Ne vaikuttavat hyvin huolestuttavana yleisenä levottomuutena. Ja kyllä me muistamme ne ajat 90-luvun alkupuolella, jolloin enteltiin, että Suomeen tulee satoja tuhansia venäläisiä pakolaisia esimerkiksi. No ei tullut, arvioimme väärin tai hyvä, että varauduimme. Mutta nämä tekijät, talouteen liittyvät ongelmat ja sitä kautta syvä sosiaalinen ongelma, ei siinä edes NATO auta, vaan siinä. Mutta mikä auttaa sitten? Silloin meidän täytyy aivan toisenlaiseen kriisinhallintaan
olla valmiita. Ja uskon, että Euroopan unionistakin löytyy siinä vaiheessa valmiuksia siihen. Esimerkiksi pakolaisiin, jopa suoraan apuun, jos siellä oikein ahdinkoon päädytään. Minkälaisella aikavälillä EU:sta löytyy tähän apua? No sinkälaisella aikavälillä, kun ongelmia ilmenee, ei niitä nyt ole vielä, ja tämäkin on ehkä hivenen teoreettista keskustelua. Niin vaikuttaa siltä, että ainakin tällä hetkellä EU:ssa on hyvin sekalaisia käsityksiä siitä, että miten voidaan auttaa ja ollaanko valmiita auttamaan ja miten se toimii. Kyllä, EU:ssa kuitenkin aika yhtenäinen käsitys siitä on, että miten pakolaisia autetaan. Suhteellisen onko yksimielinen. Vanhanen. Ensinnäkin minusta eri kriisivaihtoehdosta pitää keskustella. Etukäteen tämmöisenä vakaana aikana niistä on hyvä keskustella. Tämä on tärkeää. Meidän tavoitteena, niin kuin eduskunta yksimielisesti totesi, on pitää Suomi ja suomalaiset sotilaallisen konfliktin ulkopuolella. Se on niin kuin semmoinen ensisijainen tavoite. Osana sitä on myös tämä, kun sanoin, niin kuin riittävä taloudellinen itsenäisyys. Minä käyttäisin niin kuin Ruotsia ja Sveitsiä esimerkkinä maista, jotka on niin kuin omilla jaloillaan seisoo. Niillä on ruokaomavaraisuus, energia. Talous kunnossa. Sellaista maata on vaikea, sellaista maata on vaikea ulkopuolelta heiluttaa ja vetää kriiseihin, vaikka ympärillä tuulisi. Eli toisin kyllä tähän turvallisuuskeskusteluun myös nämä asiat, jotka on täysin meidän itsemme päätettävissä. Entä muut siellä nopeasti, Haavisto, Huhtasaari? Nils otti minusta tavattoman tärkeän asian, eli tämän Venäjän tulevaisuuden. Venäjällähän ei tiedetä, miten sitten Putinin jälkeen seuraava presidenttiä valitaan. Puoluejärjestelmä ei toimi. Taloudessa on vaikeuksia, mutta minun on kyllä tavattoman vaikea ajatella, että sitä vastaan varustaudutaan aseen. Täällä ei se ole suoranaisesti sotilainen uhka, vaan se on järjestelmän toimivuutta koskeva uhka. Ja uskon juuri niin, että pakolaiskriisin mahdollisuudet, humanitaarisen kriisin mahdollisuudet, maan hajoamisenkin mahdollisuudet tietyssä mielessä ovat. Ja totta kai se on meidän naapurimme. Meidän pitää pitää tästä rajasta huoli. Mutta kyllä meillä ne vaikutuskanavat ovat esimerkiksi tänä päivänä, koittaa vaikuttaa siihen kansalaisyhteiskuntaan ja kaikkeen, joka siellä kuitenkin tekee työtä todellisen demokratian puolesta. Täällä oli vielä Haataisella, Väyrysellä. Totta kai on tärkeää, että me olemme tietoisia siitä, mitä meidän naapureissa tapahtuu, ja Venäjän kehitys ei ole ollut niin suotuisa kuin ehkä odotettiin silloin, kun Neuvostoliitto romahti. Mutta minusta on ihan olennaista nyt ymmärtää se, että Suomen pitää keskittyä siihen, että me huolehditaan, että me itse tässä tilanteessa asemoidutaan oikein. Me ollaan Euroopan unionin jäsen ja me jaamme Euroopan unionin arvot ja me olemme sen yhteisön jäsen. Ja sillä tavalla me olemme myös puolueemme valinneet. Ja keskeistä on tietenkin se, että me huolehdimme siitä, että Suomi pitää omasta puolustuksestaan huolta ja pitää hyviä yhteistyösuhteita joka suuntaan. Ja ihan niin kuin täällä moni puheenvuoroissa sanoi, niin tämän päivän kriisit ei synny sillä tavalla, että jostain hyökätään maahan, vaan ne syntyy sisäsyntyisesti maiden sisällä ja pitkän kehityksen tuloksena. Ja kyllä kaikin tavoin pitää myös toimia niin, että myös Venäjän kehitys olisi suotuisaa, mutta meillä on aika vähän välineitä siihen käytössä. Hyvin lyhyesti Väyrynen ja Huhtasaari. Aika tavalla sivuun polveili tämä keskustelu teidän kysymyksestä. Suomen turvallisuuden kannalta ydin on se havainto, että Suomeen ei kohdistu mitään erillistä sotilaallista uhkaa. Mikä voi meidän turvallisuutta vaarantaa, on laajempi sotilaallinen selkkaus. Ja Suomen pitää tehdä kaikki mahdollinen sellaisen estämiseksi. Ja siinä yhtenä elementtinä se on se, että me säilytämme asemamme sotilaallisesti liittoutumattomana, puolueettomana maana. Kun näin toimimme, meillä on mahdollisuus pysyttäytyä mahdollisesti syntyvien selkkausten ulkopuolella. Tämä on mielenkiintoinen, että puolueeton maa, palataan siihen, Huhtasaari. Mielellään. Me emme ole puolueeton maa. Niin, siis siinä mielessä me emme ole puolueita, me kuulumme länteen ja Euroopan unioniin, mutta liittoutumaton me olemme sotilaallisesti liittoutumaton asia. Maa. Ja ehdottomasti pitäisi kiinnittää huomiota siihen kokonaisturvallisuuteen. Ja kyllä minä nostaisin esiin tämän terrorismin. Kyllä meillä on paljon sellaisia uhkia, mihin pitäisi varautua. Ja rauhan aikana niihin pitää varautua, kun me tiedämme, että epävarmuutta on kasvamassa Euroopassa. Ja terrorismi on ihan, jos ei nyt sanoisi akuutti uhka, niin realistisempi uhka tällä hetkellä kuin Venäjä. EU varautuu näihin. Huonolla menestyksellä. Jatkamme tästä aiheesta vielä katkot jälkeen. Ja myöskin Venäjästä puhutaan, nimittäin Venäjä miehittää edelleen Krimiä, mutta silti osa ehdokkaista täällä olisi valmiita normalisoimaan suhteitaan Venäjälle. Ja mainoskatkalla pyörii myöskin tämä MTV-uutisten Facebook-live, joten sinne kannattaa mennä. Nähdään kohta.
Tervetuloa takaisin MTV:n suureen presidenttitenttiin. Venäjä miehitti Krimin vuonna 2014 ja tästä on seurannut pakotteita muun muassa EU:n taholta ja vastapakotteita Venäjän taholta. Nyt otamme käsiäänestyksen. Käsi ylös, kenen mielestä Venäjän vastaisista pakotteista voitaisiin luopua, vaikka Krimin miehitys jatkuisi? Siellä Väyrynen nostaa varmasti kätensä ylös. Oliko Vanhasella joku kysymys tähän? Meillä on kahden eri tason pakotteet. Kyllä. Että niin. Meidän pitäisi täsmentää kysymys. Minä haluaisin niin. Myöskin ylipäätään voidaanko mistään pakotteista luopua, jos Krimin miehitys jatkuu? Kyllä, Minskin pakotteista voidaan luopua silloin, kun Itä-Ukrainan kriisi saadaan ratkaistua. Sen jälkeen jäävät ne lähinnä henkilöihin ja talouteen liittyvät pakotteet. Nostakaa vielä käsiä nyt ylös. Niin. Eli nyt pelkkä Krimi siis? Kyllä. Pelkkä Krimi. Kyllä, siis. Puhumme Krimin miehityksestä. Niin, saako? Ja Krimiin liittyvät pakotteet. Kyllä. Minä nostin reippaasti käden ylös. Nämä Krimin pakotteet ovat suhteellisen lieviä. Ne on aikanaan asetettu tämän valtauksen jälkeen. Kovemmat pakotteet asetettiin Itä-Ukrainan Donbassin alueen kriisin vuoksi. Ja tietenkään niiden lieventäminen tai poistaminen ei ole mahdollista ennen kuin Minskin sopimuksen toimeenpanossa päästään eteenpäin. Krimin osalta minun käsitykseni on se, että tuskinpa Venäjä Krimistä luopuu. Nämä pakotteet ovat tietysti meidänkin kannalta hankalia, mutta uskon, että ne tulevat säilymään sen vuoksi, että tämä Krimin tilanne ei tule muuttumaan. Eli pitääkö meidän siis toisin sanoen hyväksyä se, että Krim on nyt osa Venäjää? Ei sitä pidä hyväksyä, mutta tämä pakotepolitiikka pitää nähdä, niin kuin Matti Vanhanen sanoi, kahtena asiana. On Krimin tilanteen perusteella asetetut ja sitten Donbassin alueen kriisin perusteella asetetut. Nämä viimeksi mainitut ovat ne, joiden poistaminen riippuu tästä Minskin sopimuksen täytäntöönpanosta. Huhtasaari, mutta tämä Krimin tilanne nimenomaan. Poistaisit muutoin Krimin pakotteet. Annetaan Huhtasaaren puhua. Meidän ei koskaan tule hyväksyä sitä tapaa, millä tavalla Venäjä Krimin otti. De jure se ei ole osa Venäjää, de facto se on. Ja ei niitä Krimin, aikaisemminkaan kysytty, kun he aikoinaan Ukrainaa liitettiin, että Krimin tilanne on hyvin erikoinen ja se on Venäjälle strategisesti hyvin tärkeä. Ja olen pragmaattinen siinä mielessä, että Krimi on, siis se status quo nyt pysyy siinä, vaikka meidän ei tule koskaan hyväksyä sitä tapaa, millä tavalla se tehtiin, eikä meidän tarvitse sitä tunnustaa. Mutta tämä Itä-Ukrainan tilanne, se pitää ehdottomasti saada ratkaistua. Ja mä tapasinkin tämän ulkoasiainvaliokunnan puheenjohtaja Puskovin, ja minä kysyin, että miten me saataisiin nyt tämä Ukrainan tilanne ratkaistua, että esimerkiksi olisiko Itä-Ukrainalla jonkinnäköinen itsenäisyys tai autonomia, niin hän sitten vielä oli sitä mieltä, että he haluaisivat venäläistää Ukrainan. Mutta eikö tämä ole pikkusen vaarallista puhetta näin niin kuin suomalaisesta näkökulmasta, että meidän pitää nyt vaan hyväksyä ikään kuin tämä Krimin tilanne ja näin se nyt meni? Siis meidän ei tule koskaan hyväksyä sitä tilannetta, me voidaan tunnustaa tosiasia. Eikö sellainen viesti anneta Venäjälle, että se hyväksytään, jos ruvetaan pakotteita purkamaan? Tällaisia pakotteita on aina helppo laittaa, mutta sitten niistä luopuminen voi olla, että ne pysyykin sitten loppuiän. Että pragmaattisesti ajattelen näin, että meidän tulisi nyt keskittyä ratkaisemaan tämä Ukrainan kriisi ja Itä-Ukrainan tilanne. Niinistö. Joo, siis mä olen kyllä kovasti yllättynyt siitä, jos täällä ollaan Krimin pakotteet purkamassa. Siitä ei kyllä kukaan muu puhu. On puhuttu Itä-Ukrainasta, sen tilanteen selviämisestä, siis Minskin sopimuksen täyttämisestä. Ja silloin ne pakotteet, jotka kohdennettiin juuri siihen, niiden purkamisesta voidaan puhua. Minulla on sellainen tunne, että jos Minskin sopimus toteutuu ja Krim jää niin kuin se nyt on, niin kysymys ei ole pelkästään henkilöpakotteista, vaan kysymys on myöskin taloudellista pakotteista. En usko, että sinne kyllä koinkaan paljon tulee länsimaista taloutta. Onko tämä vaarallista? Niin kuin ei tälläkään hetkellä. Onko tämä vaarallista puhetta, mitä Huhtasaari muun muassa tässä sanoi, että meidän pitää nyt, oliko se niin, että elää tämän asian kanssa? Meidän tulee keskittyä nyt ratkaisemaan tämä Ukrainan kriisi. Onko tämä vaarallista puhetta suomalaisesta näkökulmasta? Vanhanen. No se jäi vähän epäselväksi. Silloin kun Venäjä valtasi Krimin, se rikkoi Kekkosenkin aikana neuvottelevaa ETYK-sopimusta dramaattisella tavalla. Siinä sovittiin, että rajoja ei muuteta muuta kuin asianomaisen maan perustuslaillisella päätöksenteolla. Ja sellaisen viestin antaminen, että me muut hyväksyisimme sen, se olisi täysin väärin. Tammikuun lopussa tulee nämä Itä-Ukrainan pakotteet. Tämänhetkinen vaihe tulee taas päätökseen ja EU-ministerineuvosto joutuu lähiaikoina päättämään, jatketaanko niitä.
Ja jos yksikin maa nostaa kätensä ylös, että ei jatketa, niin niitä ei jatketa. Mutta mä olen varma siitä, että EU:n sisäinen solidaarisuus on niin vahva, että pakotteita tullaan ilman muuta jatkaa. Onko tämä niin vahva tämä rintama? Otetaan tämä kommentteja Haavistoon. Kyllä. Minusta on tärkeää, että EU-rintama pysyy tällaisissa asioissa. Tällaiset päätökset on vaikea tehdä, mutta sitten kun ne tehdään, niin on hyvin tärkeää, että se on systemaattisia. Usko juuri näin, että Krimin pakotteet tulee säilymään pitkään. Itä-Ukrainassa on minusta mahdollisuus rauhaan Minskin sopimuksen perusteella. Me voimme jopa siinä rauhaa vähän auttaa. Ja sitten on vielä nämä Yhdysvaltain asettamat pakotteet tästä Yhdysvaltain vaaleihin sekaantumisesta. Että itse asiassa on 3 eri pakotteet, ja nämä Yhdysvaltain pakotteetkin vaikuttavat nyt Eurooppaan tietyllä tavalla, Suomeen ja Venäjän talouteen. Ovatko nämä vaarallisia puheita, nämä Huhtasaaren ja Väyrysen puheet? Minä pidän Suomen kannalta huonona, jos alamme niin kuin luikerrella tällä tavalla ulos sellaisesta rintamasta, joka on EU:n yhteinen rintama, koska EU:n ulkopoliittinen voima tulee siitä, että pystytään tekemään yhdessä päätöksiä. Kyllä, siellä oli puheenvuoro. Itä-Ukrainan osalta tilanne on vakava, kriittinen, ihmisiä kuolee koko ajan. EU:n pitää pystyä toimimaan välittäjänä, ja jos EU ei pysty, niin Suomi voisi olla siinä asiassa aktiivinen. Ja se tänä päivänä on todella vaarallista puhetta, jos me puhutaan siitä, että pakotteita voitaisiin purkaa, varsinkaan ennen kuin tämä Itä-Ukrainan tilanne on ratkennut. Puhutaanpa sitten mistä hyvänsä näistä 3 tason pakotteista. Ettekö tule presidenttikampanjanne avausvaiheessa, olette puhunut siitä, että pitäisi ruveta keskustelemaan näiden pakotteiden purkamisesta? Pitäisi lähteä keskustelemaan nimenomaan Itä-Ukrainan tilanteesta, että pystytäänkö jollain tavalla pääsemään sopuun tämän Minskin sopimuksen pohjalta yhteistyössä Venäjän ja Ukrainan kanssa. Ei siitä, että lähdettäisiin automaattisesti purkamaan pakotteita, vaan avattaisiin keskustelu ja mietittäisiin, miten tästä tilanteesta yhdessä päästään Itä-Ukrainan osalta ulos. Miltä tämä Turvalds kuulostaa? No, se kuulostaa aika ikävältä, että yritetään elää sen kanssa. Silloin kun Venäjä lähti Krimille, niin öljyn hinta oli suunnilleen 165 dollarissa tynnyristä. Viime päivänä se pääsi just 65 dollarin yli ja laski sen jälkeen takaisin 63. Venäjä lähti sinne uskossa, että niillä on tämä öljyputki ja sen tuomat rahat mukana. Ja siitä syystä ne lupas sitä sun tätä lupauksia, joita ne ei ole pystynyt pitämään. Ja siitä syystä tämä kriisi ei ole niin stabiili kuin miltä se näyttää. Ja Venäjän, kun me puhuttiin tästä Venäjän mahdollisesta tulevaisuudesta, niin Venäjän kannalta oli siis sangen viisasta lähteä Krimistä. Väyrynen. Heitä ei palvele enää. Oletteko te muuta kuin te vaarallisia? Meitä kysyttiin nimenomaan Krimin pakotteista. Mä uskon, että me olemme kaikki sitä mieltä, että tuskinpa koskaan Venäjä luopuu Krimistä. Kyllä nämä jossakin vaiheessa nämä pakotteet puretaan. Ja minun visioni olisi se, että me saisimme aikaan uuden Etyj-konferenssin, jossa käsiteltäisiin kaikkia Neuvostoliiton hajoamisen jälkeen syntyneitä jäätyneitä konflikteja ja ongelmia. Ja niiden yhteydessä voitaisiin tätä Krimin kysymystä myös käsitellä. Tämä ei ole ainoa asia, tämä Krim ja Donbas, jotka ovat ongelmana, vaan on myöskin muita entisen Neuvostoliiton alueelle syntyneitä kriisejä. Ja niitä pitäisi kokonaisvaltaisesti käsitellä, ja siinä yhteydessä tämä Krimin tilanne voitaisiin ehkä ratkaista ja siinä tilanteessa näitä pakotteita poistaa. Tässähän on sellainen tilanne, niin kuin tästä nyt kuullaan, että Suomi seisoo tässä EU-rintamassa, ja se EU-rintama selvästikin on varsin vahva liittyen tähän Venäjän krimivaltaukseen ja Itä-Ukrainan tilanteeseen. Mutta jos mietitään Suomen tilannetta, Suomen suhteita Venäjään, niin mehän vaikka seisomme tässä EU-rintamassa, niin samaan aikaan teemme, mikä on tietysti sinänsä hyvä, paljon yhteistyötä Venäjän kanssa, mutta teemme muun muassa energiapolitiikassa laajaa yhteistyötä Venäjän valtionhallinnassa olevan Rosatom-yhtiön kanssa Pyhäjoen ydinvoimalassa, ja nyt Suomen valtion enemmistö omistama Fortum on ostamassa saksalaista Uniperia, jolla on merkittäviä omistuksia Venäjällä. Miten te näette tämän asetelman, että yhtäällä ollaan samassa rintamassa muiden EU-maiden kanssa ja toisaalta sitten tehdään hyvin paljon ja ollaan hyvin paljon sidoksissa muun muassa energiapolitiikassa Venäjään? Aloitetaan Vanhasesta. Niin, energiapolitiikka ei ole osa pakotteita. Me hankimme joka päivä kaasua Venäjältä, me hankimme varmaan joka päivä raakaöljyä ja sähköä Venäjältä. Että tämä on osa sitä taloudellista yhteistyötä, jota on minusta järkeväkin jatkaa Venäjän ja Euroopan välillä. Eivät ole, ja mä oikeastaan varoittaisin siitä, että
energiapolitiikan tuominen pakotteiden piiriin, edes kiertotietä, johon osittain liittyy nämä USA:n tuoreimmat pakotteet rahoituksen kautta, niin siitä kyllä varoittaisi. Mutta varoittaisi kyllä myös siitä, että me jollain tapaa lähtisimme keskustelemaan otsikolla entisen Neuvostoliiton alueen ongelmia, koska ikään kuin sitä oikeutta Venäjälle ei pidä antaa, että he vielä avaisivat näitä entisestä Neuvostoliitosta eronneita alueita, jotka nyt kuuluvat muun muassa Euroopan unioniin. Jakavatko kaikki tämän Vanhasen näkemyksen siitä, että energiapolitiikka on eri asia ja tässä ei ole mitään ongelmaa, että Suomi tekee yhteistyötä tällä sektorilla? Ei siinä laillista ongelmaa ole, mutta totta kai siinä on tietynlainen moraalinen ongelma, jos katsoo niitä Venäjän energiatuotannon ongelmia, ympäristöongelmia, ydinvoimaan liittyviä ongelmia ja tietynlaisia Venäjän intressejä tällä alueella. Otan yhden esimerkin. Kun nyt rakennetaan Nord Stream -putkea, me käsittelemme sitä vain ympäristökysymyksenä, mutta tosiasiassa siitä rakennetaan niin suurta putkiyhteyttä, että sillä voidaan sulkea Ukrainan kautta menevät maakaasuputket. Eli itse asiassa Venäjä pystyy panemaan tämän Nord Streamin avulla Ukrainan polvilleen. Olemme osa tällaista isommasta kuviosta tässä. Suomihan ei sitä voi estää suoranaisesti, mutta on hyvä tietää, että tätä energiapoliittista peliä käydään nyt Euroopassa. Niinistö, miksi tämä on Suomelle vain tällainen ympäristökysymys, tämä putki? Niin, ensinnäkin Suomen kannat Ukrainan Krimiin ovat olleet ehkä selkeimmät Euroopassa. Me kokoonnumme sunnuntaina hallituksen kanssa tuomitsemaan Krimin toimet. Sitten kun mennään tänne energiapuolelle, niin olen kyllä taipuvainen olemaan aika pitkälti samaa mieltä Matti Vanhasen kanssa. Ei kaikkea voi sulkea sen takia, että nämä pakotteet ovat olemassa, koska ne pakotteet eivät todellakaan koske juuri energiaa. Miten te kommentoitte tätä, mitä Haavisto sanoi? Näin varmasti on, että Ukraina voi joutua välittäjänä vaikeuksiin siinä mielessä, että se on taannut Ukrainalle tuloja, kun massa kulkee Ukrainan kautta. Joitakin ehkä vähän ohuen puoleisia vakuutuksia kai on ollut siitä, että sitä edelleenkin ylläpidetään, tarkoitan siis Venäjän puolelta. Mutta tiedossa on myöskin, että se vaatii uusia investointeja aika lailla. Ja pidän täysin mahdollisena, että Venäjän halukkuus investoida sinne vielä lisää, niin on aika pientä. Tähän oli kommenttipyyntö ainakin Kyllösellä, Haataisella. No, tämä osoittaa oikeastaan tämä keskustelu sen, että meillä on äärettömän iso tarve myös vuoropuheluun EU:n ja Venäjän välillä. Että me käydään näitä asioita läpi myös energiapolitiikassa ja pidetään huoli, että tätä ei käytetä myöskään tätä kaasuputkea aseena Ukrainaa vastaan. Voiko siihen luottaa, jos Venäjältä saadaan tällainen joku vakuutus? No, totta kai tämä keskinäisriippuvuus on molemmin puoleinen, jos ajatellaan Eurooppaa ja Venäjää. Meillä on ihan yhtä lailla asioita, joita me voidaan käyttää neuvotteluissa. Et ei me nyt voida lähteä siitä, että Venäjällä on yksin mahdollisuus vaikuttaa, vaan niin, että sen keskinäisriippuvuuden pitää olla sellainen, että molemmilla osapuolilla on siinä omat toimenpiteensä. Haatainen, se Turvatsi, Väyrynen vielä. Tämä kysymys liittyy siis siihen, että onko mahdollista, että Suomella on yhteistyötä Venäjän kanssa. Suomella voi olla yhteistyötä niin, monella tapaa. Nimenomaan tässä energiapolitiikassa, onko tässä ongelmaa tässä asetelmassa? Energiapolitiikka on rajattu ulkopuolelle ja minusta sitä ei pidä tähän sisällyttää, mutta Suomella on myös muita intressejä tehdä Venäjän kanssa yhteistyötä, rajayhteistyötä, ympäristökysymyksissä ja niin edespäin. Ja minusta se on ihan luonnollista. Mutta se on minusta selvää, että se mikä tässä keskustelussa nyt oli vähän tämmöistä haparointia, että miten suhtaudutaan näihin pakotteisiin, niin kyllä Suomi on puolensa valinnut. Me olemme osa Euroopan unionia ja pidämme kiinni pakotteista ja olemme niissä mukana. Venäjä on loukannut Ukrainan suvereniteettiä ja siitä syystä pakotteet on asetettu ja kyllä meidän pitää olla niiden takana. Turvallisesti tässä äsken tästä Venäjän kehityksestä puhuitte aika paljon, niin miltä tämä asetelma teidän mielestänne näyttää? No, se näyttää vähän monimutkaisemmalta, koska itse asiassa pakotteet koskevat jo energiapolitiikkaa siinä määrin, että kaikki se teknologia, jota Venäjä itse asiassa tarvitsisi myöskin ympäristöllisistä syistä, on heille nyt niin kuin rajan takana ja mahdotonta käyttää. Kaiken lisäksi, kun Merja puhui siitä, että pitää luottaa siihen, että Venäjä hoitaa asiansa, niin näinhän ei tapahdu. Venäjä tilasi Siemensiltä kaksi turbiinia
josta nimenomaan sovittiin, että ne viedään Venäjälle ja ne on viety sitten Krimille. Eli että Venäjä pelaa myöskin erittäin niin kuin epärehellistä peliä tässä tilanteessa. Venäjän presidentti Vladimir Putinhan on Suomen vierallaan pyrkinyt asemoimaan Suomea ikään kuin puolueettomaksi maaksi idän ja lännen välillä, niin kertooko tällainenkin keskustelu nyt siitä, että tässä on tavallaan vähän onnistuttu? Ja Väyryselle oli luvattu tehdä puheenvuoro. Niin, ensinnäkin olen Matti ja Saulin kanssa samaa mieltä tästä energiapolitiikan hoitamisesta. Siihen ei pidä tällaista poliittista kytköstä rakentaa sillä tavalla, kun on esitetty. Mutta Matille huomauttaisin, että kun minä puhuin tällaista uudesta Ety-konferenssista, jossa näitä jäätyneitä konflikteja käsiteltäisiin, niin sehän tarkoittaa sitä, että siinä voisivat olla nämä Ukrainan kriisit, siinä voisi olla Transnistria, Abhaasia, Etelä-Ossetia, Nagorno-Karabah. Nämä ovat sellaisia kiistoja, jotka pitäisi jollakin tavalla joskus selvittää. Ja siinä yhteydessä myöskin tämä Krimin kysymys voitaisiin käsitellä. Kysytään nyt Väyryseltä, kun te tässä aiemmalla jaksolla otitte esille tämän Suomen aseman puolueettomana maana, niin tätä sanaa ei juuri muut enää viljelle kuin te ja Putin. Niin miten te nyt oikein määrittelette tämän Suomen aseman puolueettomana maana? No ne, jotka haluavat, että Suomi liittoutuisi, eivät halua käyttää sanaa puolueeton. Kuitenkin on niin, että puolueeton on synonyymi sanoille sotilaallisesti liittoutumaton. Onko muidenkin mielestä? Meillä on Euroopan unionissa puolueettomia jäsenmaita. Tällaista terminologiaa käytetään. Minä olen väitellyt tohtoriksi tästä aihepiiristä ja satun tietämään, mitä nämä termit tarkoittavat. No selittäkää vaan sitten tämmöiselle henkilölle, joka ei ole väitellyt tohtoriksi, että jos on länsi ja itä, niin kummalla puolella Suomi tässä on? Eikä me siinä välissä enää Suomi on ollut iän kaiken länsimaa, eihän siitä ole kysymys. Vaan kysymys on siitä, että kansainvälisessä oikeudessa ja kansainvälisessä politiikassa termi sotilaallisesti liittoutumaton ja puolueeton ovat synonyymejä keskenään. Mutta Suomessa ne, jotka haluaa ajaa liittoutumista eteenpäin, eivät halua puhua puolueettomuudesta jostakin syystä. Mitä sanoo Niinistö tähän? Sanon vaan, että jos ne kerran ovat synonyymejä, niin miksi sinä koko ajan takerrut siihen puolueettomuuteen? Käytä sinäkin tätä sotilaallisesti liittoutumatonta, jos se kerran on synonyymi. Siitä syystä, kun minä haluan puolustaa tätä puolueettomuusasemaa ja olla kielenkäytössä selkeä ja panna myöskin toiset keskustelijat ottamaan kantaa. Synonyymeissä ei ole eroa. Menisin kuitenkin tuohon kysymyksenne siitä, että Putin käyttää tällaista kieltä. Ei hänellä ole mitään epäselvyyksiä siitä, että Suomi on länsimaa. Kerron erään ehkä pikku esimerkin siitä. Se on jo vuosien takaa, kun eräs venäläinen toimittaja yritti julkisessa tilaisuudessa minulta kysyä, että miltä tuntuu, kun te joudutte näissä sanktioissa juoksemaan Brysselin perässä. Niin totesin, että emme me juokse kenenkään perässä, me olemme päättäneet niistä. Ja siihen on päättynyt kyllä keskustelu sanktioista suhteessa Venäjään. Pitää vaan olla selvä. Onko siinä jotain ongelmaa, että Putin ikään kuin höpisee Suomesta puolueettomana maana? Hän on tainnut kerran käyttää sellaista, no politiikassa jokainen puhuu vähän piikkiinsä, mutta mitään epäselvyyttä siitä ei kyllä Venäjällä vallitse, ei todellakaan. Hyvä. Terminologia haluan myöskin huomauttaa, että no niin, lyhyesti vielä Väyrynen ja venäjäksi sotilaallisesti liittoutumat ja puolueet ovat sama asia. Aikanaan Lavrov kävi Suomessa ja Alexander Stubbin kanssa piti pressitilaisuuden. Lavrov halusi olla kohtelias ja puhui Suomesta puolueettomana maana. Niin Stubb sanoi, että ei Suomi ole puolueeton, kun Suomi on puolueeton. Miten teet sen eron, kun nämä termit ovat samat? Jätetään tämä kielitieteilijöille. No mutta joka tapauksessa tilanne on se, että enemmän käytetään tämä sotilaallisesti liittoutumatonta maata. Ja siitä on aika suuri konsensus, että se on se Suomen asema. Joka on sama kuin puolueeton. No niin, hyvä. Tästä voidaan kiistellä vielä mainoskatkon ajan. Mainoskatkolla on muun muassa Facebook Live, että sieltä voi ehkä seurata tätä keskustelua. Mutta tentissä mennään eteenpäin. Kyllä, ja katkon jälkeen puhumme muun muassa asiasta, joka liittyy siihen, että Suomi myy aseita maihin, jotka ovat olleet sotatoimissa, joiden ihmisoikeustilanne on myöskin kyseenalainen. Muun muassa tästä siis katkon jälkeen. Nähdään kohta. Ja tervetuloa jälleen takaisin. Nyt puhutaan Suomen aseviennistä. Nimittäin Suomen asevienti on kasvanut viime vuosina merkittävästi ja suuntautuu entistä enemmän Lähi-itään. Viime vuonna sotilasaseita ja sotatuotteita vietiin muun muassa Saudi-Arabiaan ja Arabiemiirikuntiin. Ja molemmat maat ovat osallistuneet pommituksiin Jemenissä. Ja nyt otamme käsiäänestyksen, arvoisat ehdokkaat.
Käsi ylös, jos olette sitä mieltä, että aseiden vienti näihin edellä mainittuihin maihin pitäisi lopettaa. Maat olivat siis Saudi-Arabia ja Arabiemiirikunnat. Täällä on muilla käsi pystyssä, paitsi Väyrysellä, Niinistöllä ja Huhtasaarella. Kaikki saavat tähän kommentoida. Aloitetaan Haataisesta. Kysyin tätä kyselytunnilla hallitukselta, että miksi on tehty päätös viedä Saudi-Arabian aseita, joka Saudi-Arabia johtaa koalitiota Jemenin sodassa. Ja siellä myös käytetään aseita siviilejä vastaan. Ja sain puolustusministeriltä vastauksen, kun kysyin myös, että onko nämä tehty ulkoasiainministeriön valmistelun vastaisesti, niin sain vastauksen, että hallitus oli tehnyt poliittisen päätöksen toisin kuin mitä ulkoministeriön virkamiehet olivat valmistelleet. Eli ministeriö suositti, että ei viedä, ja päinvastainen päätös hallituksessa tehtiin. Minusta se on väärin vastoin kansainvälisiä sopimuksia, ja siitä syystä Suomen pitäisi nyt kyllä tarkistaa käytäntöjään ja kriteerejään. Olisiko tähän Vanhanen vaikka vastaamassa? Joo, mä nostin käteni ylös, koska minusta pitäisi kriittisempää suuntaa tulkintaa viedä. Mutta totta kai, että jokainen asevientipäätös, osa niistä saattaa olla radiolähettimiä, osa ammuksia. Kyllä ne pitää tehdä tietysti erikseen, mutta että mun niin kuin suuntautuminen näiden maiden osalla olisi kyllä astetta kriittisempää suuntaa, mutta että jokainen päätös sitten tehdään erikseen. Sama joukkohan voi käyttää ammuksia tai radiolähettimiä samassa operaatiossa. Se on totta, mutta jokainen päätös tehdään erikseen. Mitä sanoo vaikkapa Niinistö tähän? Sanon, että olen osapuilleen samaa mieltä kuin Matti Vanhanen, varmasti on näin, ja ymmärtääkseni se on alenemaan päin tällä hetkellä. En edes muista, milloin olisin kuullut viimeisestä asevientiluvasta, mutta siellä on keskeneräisiä sitoumuksia, siksi luulen, että niitä on aika vaikea katkaista noin vain. Pitäisikö ne katkaista noin vain? Musta tuntuu, että ei, koska se saattaa olla kallista homma, ja tietysti vähän riippuu, että minkälaista materiaalia sinne ollaan viemässä. Ymmärränkö, että olette nyt pikkusen kriittinen siihen, että aseita viedään näihin maihin? Kyllä meidän pitää hillitä sitä. Niin on tehnyt myöskin Ruotsi, vaikkakin sinne viedään. Euroopasta aika paljon aseita koko ajan, mutta ilman muuta meidän täytyy lisätä kritiikkiä tässä kohdassa, koska myöskin se syy on kasvamaan päin. Pitääkö vain hillitä vai lopettaa? Mutta onko tästä jossain tilanteessa varmasti ollaan siinäkin. Tarkennetaan nyt vielä, kun te sen verran toteaisin, että ilmeisesti on yksi Saudi-Arabiaan kohdistunut asevienti, jossa UM:n kanta oli eri. En tunne sitä tapausta muuten kuin tiedän, että näin on käynyt. Sitten on ilmeisesti ollut joku toinen, joka koskee tällaisia lennokkialustoja, näin minulle kerrottiin, jotka ovat kuitenkin siviilikäyttöisiä. Saattavat olla tiedustelua, kyllä. Mutta tarkennetaan niin, että nyt kun me kysyimme, että pitäisikö asekauppa näihin maihin Saudi-Arabian, Arabien virikuntiin lopettaa, niin te ette nostanut kättänne. Eli pitäisikö lopettaa vai ei? Olen sen verran yksioikoinen ihminen, että jos minä nostan käteni, että lopetetaan, niin se tarkoittaa huomista. Olen kyllä todella samaa mieltä, että kriittisyyden aste on syytä kasvaa, ja ymmärtääkseni varovaisuus on kyllä hallituksenkin piirissä jo kasvanut. Voidaan lopettaa, mutta kyse on siitä, että kuinka sitoutuneita me olemme. Minkälaisia ongelmia tähän liittyy, että me viemme aseita näihin maihin? Otetaan vaikka täältä turvat. No, Jemenin sota on itse asiassa aika harvinaisen raakaa, ja sillä tällä hetkellä tiedot kertovat, että Saudi-Arabian tapa käydä sitä sotaa kohdistuu itse asiassa enimmäkseen siviiliväestöön, koska he eivät saa ruokaa. Yhteydet satamiin on pistetty poikki, ja siinä mielessä meillä on aika kova vastuu tässä asiassa. Entä Kyllönen? Meillä on erinomaisen kova vastuu tässä asiassa nimenomaan siitä lähtökohdasta, että me samanaikaisesti kyseenalaistetaan myös sitä kysymystä kansallisesti, että onko oikeutusta pakolaisuuteen ja otetaanko ihmisiä vastaan sitten näiltä alueilta Lähi-idästäkin. Ja samanaikaisesti me ollaan myymässä aseita, ja se on kyllä ihmisoikeusnäkökulmasta humanitaarisesti aivan järjetön, että toisella kädellä me vauhditetaan konfliktia ja toisella kädellä sanotaan, että me ei voida myöskään sitten auttaa näitä ihmisiä, jotka yrittää lähteä pakoon sieltä alueelta. Eli rauhanrakentamisen suurvalta vie samalla aseita näihin sotiviin maihin. Juurikin näin. Entä Haavisto? Jemenissä on aivan poikkeuksellinen tilanne. 7 miljoonaa siviiliä siellä kärsivänä konfliktin keskellä, suuri osa heistä lapsia. YK on vedonnut siihen, että tämä
saarto, jonka Saudi-Arabia on toteuttanut, se lopetettaisiin. Jopa presidentti Trump twiittasi tästä asiasta monen yllätykseksi, eli puuttui tähän humanitaariseen tilanteeseen. On aivan selvää, että tällaiseen ei pitäisi panna lisää löylyä kiukalle viemällä aseita. Ja joku vastaava tilanne minusta on Turkki, jota pitäisi hyvin tarkkaan harkita Turkin nykytilanteessa. Jatketaanko asevientiä siinä? Huhtasaari, oletteko samaa mieltä? Niin, meillä puolustusministeriö antaa luvat ja ulkoasiaministeri tekee sitten turvallisuuspoliittisen arvion. Suomi on aina pyrkinyt noudattamaan kansainvälisiä sopimuksia todella tarkasti ja nyt on tullut... Vai pyrkinyt? Pyrkinyt noudattamaan ja minusta joskus noudattaa niin kuin pyhäkoulupoika ja nyt jossain vaiheessa sitten tulee esille, koska esimerkiksi aseiden elinkaari on niin pitkä, niin joskus on vaikea tietää, mihin ne loppujen lopuksi päätyy, mutta nythän on tullut sitten muuta viestiä, niin se pitää tapauskohtaisesti harkita. Ja itsekin olen totta kai valmis harkitsemaan, kun tehdään semmoinen kunnon turvallisuuspoliittinen analyysi asiasta. Mutta äsken en saanut puheenvuoroa ollenkaan. Niin, ehdottomasti haluan sanoa tästä puolueettomuuspolitiikasta, että Sveitsi on aidosti puolueeton. Meillähän nopeasti on yhteinen ulko- ja turvallisuuspolitiikka myös EU:n kanssa, joten olemmehan me EU:n puolella. No niin, kyllä, mutta te äsken nostanut kättänne, eli kun kysyimme, että pitäisikö lopettaa asevienti näihin maihin, niin miksi ei pitäisi? No itse ajattelin kanssa, että jos siellä on kesken jotakin sopimuksia, niin minun pitäisi keskustella nyt sitten ulkoasiainministeriön ja tästä tehdä turvallisuuspoliittista arviointia ja käydä läpi sitä tilannetta, että tältä seisomalta kyllä tai ei tämmöisessä asiassa, kun itse en tiedä sopimusten sisältöä. Eli peesa sitten Niinistöä vähän tässä. En mä mitään peesaa, mulla on oma linja. Saudi-Arabian kanssa ei ainakaan minun tietojeni mukaan ole edes mitään keskeeräisiä. Ne kohdistuvat lähinnä Arabiemiraatteihin. Väyrynen. Mm. No, minun näkemykseni on se, että todellakin on harkittava sitä, millaisia puolustustarvikkeita viedään mihinkin maahan. Se pitää olla tapauskohtaista harkintaa ja kuitenkin tilanne on sellainen, että tällaisia hyvin tappavia aseitahan Suomi ei kovin paljon vie. On paljon muuta puolustustarvikevientiä, että minä en ottaisi mitään jyrkkää kantaa. Granaatiheittimiä viedään, tarkkuuskivääreitä, on ne aika tappavia. Kyllä, ja silloin pitää katsoa, mihin maihin ja mihin olosuhteisiin niitä voidaan viedä. Että tuntematta tarkemmin yksityiskohtia, niin en halua ottaa tällaista jyrkkää kantaa, jota te halusitte saada. Jos pohditaan toista näkökulmasta, niin pitääkö tässä ajatella suomalaista aseteollisuutta jollakin tavalla? Kyllä, sitäkin pitää ajatella. Onko nämä tärkeitä tämmöiset, niin kuin, jos ymmärrän, niin teidänkin mielestä ne pikkusen kyseenalaiset kaupat, onko ne meidän niin kuin, toimintavarmuuden, huoltovarmuuden kannalta, onko ne tärkeitä? Ne ovat, minun mielestäni. Siis kysymys on siitä, että meillä pitää olla omaa puolustustarviketuotantoa ja sen ylläpitämiseksi tarvitaan vientiä. Ja tietysti on vaikea löytää maita, jotka ovat täysin ongelmattomia vientikohteena, mutta tässä pitää olla tapauskohtaista harkintaa. Kaikilla oli tähän kommenttipyyntö, Haatainen. Jemenissä on käynnissä ennennäkemätön kriisi. Siellä kärsii naiset ja lapset, ihmisiä pakolaisiksi lähtenyt ja tapetaan raasti. Ja nyt siellä on suunnaton nälänhätä myös, kun ne on saaroksissa nämä ihmiset. Ja tällaisessa tilanteessa, kun Suomi tietää, että Saudi-Arabia johtaa tätä koalitiota, joka taistelee siellä, niin on päivän selvää, että Suomen pitää pitäytyä pois ja ei missään nimessä viedä sinne aseita. Laittaisitteko sopimukset poikki, jos niitä on kesken? Yksinkertaisesti meidän on oltava sillä puolella, että me emme ole edesauttamassa sitä, että suomalaisia aseita käytettäisiin näitä ihmisiä vastaan. Mutta poikki nyt vai odotetaan sopimus päättyneeksi, jos semmoisia on käynnissä? Jos olisin ollut valtioneuvoston jäsen ja ulkoministeriön selvitys olisi tukenut sitä, että Saudi-Arabian ei pidä toimittaa aseita, niin tietenkin olisin ollut sen ulkoasiainministeriön kannan takana, eli ei. Otetaan lyhyitä kommentteja tähän Vanhanen. Niin, me ollaan sitouduttu kansainvälisiin sääntöihin siitä aseviennistä, ja kyllä meidän pitää olla johdonmukaisia sen kanssa. Se tarkoittaa sitä, että välillä jotkut maat joutuvat asteittain toimintansa takia sille puolelle, että sinne ei pidä myöntää lupia. Ja tätä harkintaa joudutaan käymään, ja sen tähden minusta näiden maiden kohdalla tällä hetkellä peukalo on kääntymässä alaspäin. Esimerkiksi Turkmenistan, Uzbekistan on sellaisia maita, joissa tilanne on ollut pitkään huono, ja silti niihin on myönnetty vientilupia. Haavisto. Minusta on tärkeää kyllä, että tässä noudatetaan selkeitä periaatteita ja että Suomen maine maailmalla ei mene tällaisen aseviennin vuoksi. Euroopan unionissa ollaan, nyt kun kehitetään yhteisiä turvallisuuspoliittisia käytänteitä, siellä on markkinat, jotka ovat turvallisia. Otan tässä vielä esiin, että esimerkiksi jalkaväkimiinasopimus, jota Suomi
ensin vastusti ja epäili, että se ei johda tuloksiin, koska suurvallat eivät tule mukaan, on johtanut siihen, että maailmasta on hävinnyt markkinat jalkaväkimiinoilta. Ja niissä kehitysmaissa, joissa ennen niitä käytettiin, markkinat ovat kuolleet. Eli myöskin kansainvälisillä aserajoitusneuvotteluilla on suuri merkitys ihmisten turvallisuudelle näissä maissa. Lyhyesti vielä Kyllönen, Turvalts. Jemenissä on käynnissä suoranainen kansanmurha. Ja se tehdään, kohdistetaan lapsiin, naisiin, kaikkein heikoimmassa asemassa oleviin. Ja Suomi ei missään tilanteessa voi olla tukemassa tämmöistä toimintaa. Turvalts. Niin, sitten pitää ottaa huomioon, että tässä on laajempi globaali poliittinen kehitys menossa. Saudi-Arabia on lähestymässä Venäjää näissä asioissa. Että me näemme, että nyt tapahtuu jotain ja Trumpin Jerusalem-päätöksen jälkeen tämä kehitys voi mennä vielä pahempaan suuntaan. Että siinä mielessä pitää olla aika valppaana. Jos se näistä ihmisistä on kiinni, niin Suomen asevientilinja on ilmeisesti tiukentumassa. Ilmeisesti siltä näyttää. Ja noudatetaan niitä sääntöjä, mihin olemme itse sitoutuneet. Niin, nyt mennään seuraavalle jaksolle. Tai no, hyvin nopeasti. Ensinnäkin uskon, että me noudatamme kyllä eurooppalaista tapaa tässä vähintäänkin. Nimittäin kyllä Euroopasta viedään aseita myös Lähi-itään tälläkin hetkellä. No niin, kiitoksia. Se ongelma, joka tässä nyt lähinnä minun mielessäni on Patrian kuljetus, ja ne tietysti ovat myöskin sotakalustoa, vievät tappajia paikan päälle. Mutta jos niissä kohdissa on pitkiä sopimuksia, niin kuin vähän epäilen, se voi olla ongelma katkaista. Kiitoksia, ja nyt me katkaisemme tämän jakson, ja katkon jälkeen sitten puhutaan turvapaikkapolitiikasta, nimittäin kielteisen turvapaikkapäätöksen saaneiden ihmisten pitäisi poistua Suomesta, mutta näin ei aina tapahdu, osittain suomalaistenkin takia. Muun muassa tästä siis keskustellaan katkon jälkeen ja katkolla myöskin tuttuun tapaan MTV Uutisten Facebook-live. Tervetuloa takaisin. Suomessa kielteisen turvapaikkapäätöksen saaneiden ihmisten pitäisi poistua maasta joko vapaaehtoisesti tai pakolla. Kuitenkin muun muassa kirkko on päätynyt suojelemaan näitä ihmisiä. Nyt kysymme ehdokkailta käsiäänestyksellä, kuka hyväksyy kirkon toiminnan tässä asiassa, eli kuka hyväksyy kielteisen turvapaikkapäätöksen saaneiden ihmisten suojelemisen? Kaikki muut, paitsi Vanhanen, Väyrynen ja Huhtasaari. Miksi ette hyväksy, aloitetaan Väyrysestä? Tietysti riippuu siitä, mitä sanalla suojella tarkoitetaan. Minusta kirkko ei voi estää viranomaisia panemasta täytäntöön lainvoimaisia päätöksiä. Missä se raja menee? No esimerkiksi ihmisten piilotteleminen, kätkeminen niin, että viranomaiset ei heitä tavoita, on sellaista toimintaa. Mutta totta kai hädänalaisia ihmisiä pitää auttaa. Ja tässä mielessä myöskin näiden paperittomien tai kielteisen turvapaikan saaneiden auttaminen on perusteltu. Vanhanen, Huhtasaari. Niin, auttaa saa, mutta ei piilotella. Kyllä viranomaisella pitää olla mahdollisuus päätökset toimeenpanna. Enkä ole kuullut, että onko kirkko sinällään piilotellut. He ovat käyneet tätä keskustelua ja ymmärtääkseni se yhteisymmärrys on aika laaja, että eri tavalla saa auttaa. Mutta sitten tämä keskustelu laajemmin, tämä koskee ylipäätään sitä, että miten suhtaudutaan sellaiseen kansalaistottelemattomuuteen, joka mahdollisesti pyrkisi estämään päätösten toteuttamista. Ja en hyväksy kyllä sellaista kansalaistottelua, mutta lakia pitää noudattaa. Eli tarkoittaako se sitä, että raja kulkee siinä, että jos on saanut kielteisen turvapaikkapäätöksen, niin voidaan esimerkiksi ylöspito siihen asti, kunnes sitten se poistaminen tapahtuu? Se on täysin hyväksyttävää ja erilaista muuta apua antaa. Huhtasaari. Kirkon tulee noudattaa lakia. Ja jos kirkko noudattaa lakia, niin sittenhän kirkko on tietysti vapaa toimimaan sen jälkeen ja kutsumaan ihmisiä luokseen, vaikka käännyttää heitä kristinuskoon, mikä olisi todella hieno asia, koska kirkollahan on tämmöinen lähetyskäsky ja lähetystehtävä. Mutta lakia pitää ehdottomasti noudattaa. Mutta itse
minusta meidän pitäisi ottaa kielteisen turvapaikkapäätöksen saaneet ihmiset säilöön, ja sieltä olisi vain yksi tie ulos, ja se olisi omaan maahansa. On käsittämätöntä, että esimerkiksi Irak ei ota vastaan omia kansalaisiaan, kun he ovat täältä saaneet kielteisen päätöksen. Ja varmasti silloin Irakin kansalaiset haluaisivat lähteä kotiin, jos sieltä olisi vain yksi tie ulos, eli omaan maahansa takaisin, koska me teemme hyvin huolellisesti nämä turvapaikkapäätökset. Ja jos ei ole hengenhätä ja sinun henkilökohtaisesti ei kohdistu uhkaa, niin silloin sinun pitää lähteä täältä pois. Entä kirkon tämmöinen lähimmäisen rakkauden periaate, mitä ajattelette siitä, että mitä siinä sanotaan tästä asiasta? Ai siitä, että me noudatetaan lakia. Niin, tai tästä, että hädänalaisia pitää auttaa. Jos he uskovat sitten, ihmisten, ovat vakuuttuneita, että ihmisten siirtäminen paikasta toiseen, niitä lähimmäisiä pitää auttaa omassa maassa. Lähimmäinen on tässä vieressä. Meillä on paljon ihmisiä Suomessa lähimmäisiä, jotka ei voi hyviä. Meidän pitää auttaa heitä. Huhtasaari, ja Afrikassa on omat lähimmäisensä heidän lähellä. Ja mutta minä presidenttinä pyytäisin jokaista maan johtajaa pitämään huolta omista kansalaisistaan. Selittäkää Huhtasaari vielä, että mikä on se ongelma, jos kirkko järjestää ylöspidon näille ihmisille sen kielteisen turvapaikkapäätöksen jälkeen? Siis jos kirkko noudattaa lakia ja sen jälkeen... Varmaan kaikki ovat sitä mieltä, että kirkko pitää noudattaa aivan. lakia. Aivan. Ei minulla sitten ole mitään varmaa. Se on kirkon itsenäinen oma päätös. Ja niin kuin sanoin, niin minä toivon, että he toteuttaisivat sitä lähetyskäskyään siellä. Mutta parempi ratkaisu olisi se, että me ottaisimme kielteisen turvapaikan päätöksen saaneet säilöön. Mitä sanoo Kyllönen? No, Suomen kiristynyt turvapaikkapolitiikka on johtanut myös niihin tilanteisiin, että täältä on lähetetty esimerkiksi perheitä takaisin Afganistaniin, mikä on hyvin kyseenalainen kysymys tänä päivänä, ja ymmärrän kirkon toiminnan hyvinkin, että he on halunnut antaa turvaa ja suojaa ihan inhimillisistä ja humanitaarisista lähtökohdista näille ihmisille. Ja kyllähän tänä päivänä pitää pystyä arvioimaan aidosti se, että mitkä maat ovat sellaisia, mihin me voidaan palauttaa ihmisiä. On aika mielenkiintoista, että meillä käydään samaaikaisesti sitä keskustelua, että olisi hyvä, että Suomeen tulisi perheitä, mutta siitä huolimatta esimerkiksi perheitä on palautettu. Mutta entä tämä laki? Eikö lakia pidä noudattaa kirkonkin? No, lakia pitää kaikkien noudattaa, mutta kyllä siinä tulee vastaan myös se kysymys sitten, mikä on se inhimillinen moraali, millä tavalla toimitaan ja missä se miten raja menee ihmisiä teidän kohdellaan. Mielestäni? No, jos tilanne on kerran se, että me tiedetään jo lähtökohtaisesti, kirkko yleensä taustottaa asioita ja toimii ihmisten parhaaksi, niin en minä lähde tuomitsemaan myöskään kirkkoa, että he pitää huolta ihmisistä. Haavisto. Ensinnäkin Lauralle pitää sanoa, kun sanoit, että pakolaisten pitäisi olla siellä omilla lähialueillaan. Näinhän pakolaisten suuri enemmistö on esimerkiksi Syyrian kriisissä. Miljoonat ovat siellä naapurimaissa, Turkissa, Jordaniassa, Libanonissa, ja heitä siellä yritetään auttaa kaikin tavoin. Pieni osa on tullut Eurooppaan. Ensinnäkin se, että meille tuli 30 000 pakolaista nopeasti, emme olisi selvinneet ilman kirkon, vapaaehtoisjärjestöjen, aktiivisen kansalaistoiminnan apua. Täytyy tunnustaa, viranomaiset tekivät kyllä työnsä, mutta ilman tätä vapaaehtoisapua emme olisi siitä kriisistä selvinneet. Nämä ihmiset ansaitsevat kiitoksen. Nyt kun sitten on tullut näitä palautuspäätöksiä, on ollut tilanteita, joissa esimerkiksi joku on hyvin juurtunut Suomeen, oppinut suomen kielen, hänellä on ehkä työpaikka, hänellä on ehkä perhe, tai on tilanteita, joissa päätöksenteon jälkeen turvallinen paluu on käynyt vaikeaksi, on tullut sotatapahtumia näille alueille. Minusta on aivan luonnollista, että näissä tilanteissa sitten kyseenalaistetaan, onko viranomaisen päätös oikea, ja halutaan se uudelleen käsitellä. Miten se kuuluu tehdä, se kyseenalaistaminen? Kyllä se kyseenalaistaminen voi tehdä niin, että nimenomaan viranomaisreittiä pyritään tätä päätöstä purkamaan, ja sitten sillä aikaa annetaan ihmiselle tätä suojaa, niin kuin on tehty. Mutta aina kun on kysymys kansalaistottelemattomuudesta, totta kai sitä tehdään omalla nimellä, omilla kasvoilla. Myöskin otetaan vastuu siitä lain edessä. Siis lain rikkominen tästä? Hyväksyn sen, kun siitä ottaa vastuun näissä tapauksissa, jotka mainitsin. Opitellaan vanhanen suoraan tähän aavistolle. No, siis saa kyseenalaistaa, ja sitä varten on valitustie olemassa. Mutta kyllä meidän täytyy oikeusvaltion keskisiin luottaa, että viranomaisharkinta, lupaharkinta, oikeuslaitoksen päätökset, niitä sitten lopulta kunnioitetaan. Mutta aina ei ole aikaa odottaa näissä. Mutta tämä keskustelu nyt oikeastaan näyttää sen kädennostoäänestyksen heikkouden. Samalla perusteella käsi nousee tai jää nousematta. Mutta mä lähtisin ihan kylmästi siitä, että ei Suomessa ole lakia, joka suojelemisen kieltäisi. Ihmisen suojelemisen.
Ei se ole lainvastaista. Siinä varmaan se rajankäynti on se, mistä siinä tässä keskustellaan. Ei missään laissa sanota, että ihmistä ei saa suojella. Paremminkin päinvastoin. Mutta sitten, jos siirrytään siihen, että toimii tavalla, jolla vastustaa viranomaista. Silloin ollaan tietysti rajan toisella puolella. Jos aktiivisesti vastustaa tai passiivisesti piilottelee vaikka? Piilottelu, se ei ole sinänsä vielä viranomaisen toiminnan estämistä, mutta jos viranomainen tulee kysymään, että piilotatko, ja siinä kielteinen vastaus ei ole näkynytkään, silloin ollaan aika lähellä ehkä. Hyväksyttekö se tämmöisen piilottelun? Eli ikään kuin jos kukaan ei tule kysymään, niin mökille voi viedä tämmöisen kielteisen turvapaikkapäätöksen saaneen perheen. Ihmisen suojelu ei ole lainvastaista Suomessa, se vaan pitää mielessä. Eli tässä suhteessa ihmiset voivat omaa moraaliaan noudattaa, kuten parhaaksi? Ihmiset voivat noudattaa omaa moraaliaan aina siihen pisteeseen asti, että heiltä aletaan kysellä. Mut eli tietoisesti piilottaa? Tietoinen piilottaminen. Suomessa ei ole sellaistakaan lakia, joka kieltäisi piilottamasta ihmisiä, paitsi rikollisen suojeluun. Se on eri asia, mutta pakolaiset eivät ole rikollisia. Meillä on erittäin paljon kokemuksia. Hetkinen, Pekalle haluaisin todeta tähän työssä jo työihin päässeen pakolaisen kohdalla. Meillä taitaa olla nyt yksi tapaus, tämä Afganistaniin palautettu ja sitten takaisin palautettu. Hänellä oli työlupahakemus vireillä ja se saattaa olla keino, myöskin pelastuskeino niille, jotka ovat jo kotoutuneet ja tuntuu järkevältä, että he sitten hakevatkin työlupaa. Tätä pitäisi helpottaa Suomessa. Otetaan väylä. Niin, ensinnäkin huomaan, että me olemme jokseenkin samaa mieltä tästä, eikä tämä asia kuulu ensisijassa tasavallan presidentille. Minä haluaisin, että keskustellaan siitä, miksi 2015 syksyllä Suomeen päästettiin yli 30 000 henkilöä, josta tiedettiin, joista valtaosa heistä ei saa turvapaikkaa. Kertokaa mielipiteen tästä kirkkoasiasta, mistä kysyttiin. Ja toisaalta meillä on tälläkin hetkellä tilanne, että meillä ei ole rajatarkastuksia. Vastaisitteko tähän kirkkoon kysymykseen? Ranskassa, Ruotsissa, Norjassa on, meillä ei ole. Meille tulee Paavo koko ajan lisää väkeä, henkilöitä, joilla ei ole oikeutta turvapaikkaa. Vastaisitteko tähän kysymykseen ongelma. Minä vastasin jo. Eikä Paavo Väyrynen ole arvojohtaja. Ei saa piilottaa, ei saa estää viranomaisia toimimasta, mutta pitää auttaa hädänalaisia. Yrittäkö Niinistön näkemykseen siitä, että voi piilottaa niin kauan, kunnes joku tulee kysymään? No, minä en pidä sitä moraalisesti hyväksyttävänä, että estetään viranomaisten toiminta. Ei sillä estetä, ellei kukaan tiedäkään. Siis meillä on erittäin ikäviä kokemuksia siitä, että huonot juristit rahastavat näillä anomuksilla, heidän näiden pakolaisten asioita ei hoideta, tulee huono päätös huonon juristin toimesta. Ja sitten me moralisoidaan sen jälkeen, että nyt pitäisi noudattaa lakia. Jos me saataisiin näitä rahastavia juristeja järjestykseen, niin meillä olisi vähän parempi lähtökohta tälle keskustelulle. Tarkoitatko, että Suomen tuomioistuinten juristit ovat huonoja? Ne juristit, jotka ottavat mukaan hoitaakseen näiden pakolaisten asioita, kirjoittavat ala-arvoisia papereita, joiden kautta tämä prosessi lähtee liikkeelle. Ja sitten me jeesustellaan tässä. Onko tämä laaja ongelma? On. Mistä tiedätte? Oli Helsingin Sanomissa, olisit lukenut. Joka päivä. Mutta tuskin tässä varmaan voi syyttää kaikkia juristeja ei. Suomesta. Onko tämä laaja ongelma tämmöinen? Minusta mihin Niils viittasi, niin minunkin tietoni on tullut näistä pakolaisneuvonta antavista järjestöistä, että on sekä suomalaisia että joskus myöskin maahanmuuttajataustaisia ihmisiä, jotka tavallaan asettuvat tämmöisen turvapaikanhakijan tueksi ja tekevät hänelle paperitöitä, mutta eivät tee niiden pykälien perusteella, joilla turvapaikkaa voi saada. Eivät tunne kyllä hyvin Suomen lainsäädäntöä ja on monia, joilla itse asiassa olisi todellinen tapaus, jos se olisi tullut hyvin esitetyksi. Niin, tämä EU-turvapaikkapolitiikka ei nyt oikein näytä toimivan tämä taakanjakomekanismi ainakaan, niin miten tämä asia pitäisi järjestää teidän mielestä? Minusta taakanjakoa pitää unionissa ajaa eteenpäin. Ja aivan niin kuin nyt tässä EUn Afrikan huippukokouksessa tuoreeltaan yritettiin keskustella aiheesta, se ei tuottanut minusta tuloksia, niin EUn pitää pyrkiä Afrikan suunnalla yhdessä YK pakolaisjärjestön kanssa luomaan sellainen järjestelmä, että
että monet niistä ihmistä, jotka tarvitsevat suojaa, nyt näkevät ainoaksi keinoksi Välimeren yli tulee vaarallista tietä hakea turvapaikkaa. Heidän oikea reittinsä olisi tämä pakolaispolitiikka. Että heidät päätetään, että heillä on pakolaisstatus Eurooppaan ja EU-jäsenmaiden kesken on taakka jaettu, että väestösuhteiden ja taloudellisen kantokyvyn mukaan niin jaettaisiin erilaisiin. Suomen pitää olla ehdottomasti tässä mukana. Meidän pitää varautua myös siihen, että lähivuosikymmenen saattaa olla, että löytyy kolmas reitti, joka tulee Venäjän kautta Eurooppaan ja silloin se tulee Suomen kautta. Ja silloinkin me tarvitsemme taakkajakoa toiseen suuntaan. Niin, olette esimerkiksi Huhtasaari puhunut, että EU:sta pitäisi lähteä, niin miten tällaisessa tilanteessa, kun itärajan yli tulisi paljon pakolaisia, niin eikö siinä vaiheessa olisi hyvä, että olisimme EU:ssa? Nyt kun me huomaamme, minkä takia ihmiset tulevat Suomeen asti, mikä on monen turvallisen maan läpi, he vaihtavat identiteettiä monta kertaa, tekevät ehkä rikoksen Saksassa, sitten menevät Ruotsiin, sitten tulevat Suomeen. Siis tämähän on maksanut nämä pelkät kotouttamiskulut ja kuntien vastaanottokulut 1,8 miljardia euroa. Jos itärajan yli alkaa jälleen tulla paljon pakolaisia, niin kuin tapahtui 2015, niin miten siinä vaiheessa toimisitte, jos olisimmekin yksin, emme olisi EU:ssa? Meidän tulee pysäyttää ne rajalle. Ei meidän tule ottaa vastaan siis turvallisesta maasta, mikä kuitenkin Venäjä. Me lasketaan, että Venäjän tulee, me pitää neuvotella Venäjän kanssa siitä asiasta, niin kuin me tehtiin nyt viimeksikin. Me neuvottelimme Venäjän kanssa tästä asiasta. Ja EU on semmoinen klubi, joka ei noudata omia sääntöjään. EU on semmoinen klubi, jossa kansallisvaltiot toimivat hyvin eri tavalla. Niin. Eivätkä he haluaisi edes jatkaa Suomesta paljon eteenpäin, koska Suomessa on niin hyvä tue. Laura Huhtasaari, miten nämä ihmiset pysäytetään rajalle? No siis ihan emme päästä läpi heitä. Eihän, me olisimme hyvin voineet länsirajallakin nyt pysäyttää ihmiset ja sanoa, että paperit kiitos ja sitten palauttaa heidät takaisin. Jos ihminen tulee rajalle ja hakee turvapaikkaa, niin voidaanko hänet jättää siihen rajalle tai sanoa, että ei onnistu, täältä ei voi hakea 2015 turvapaikkaa. Kysytään Huhtasaarelta. Saako muut kyllä, ehdottomasti meidän täytyy toimia järkevästi. Jos me teemme sillä tavalla, että kuka tahansa voi kävellä Suomeen sisään, kuinka paljon hyvänsä voi kävellä Suomeen sisään, kyllä meidän täytyy siinä tapauksessa käyttää järkeä. Ja me tiedämme, että Venäjä on tällä hetkellä turvallinen maa, ja me tiedämme, että Ruotsi on turvallinen maa. Päinvastoin, kun me päästimme tänne turvapaikanhakijoita Suomeen, niin me loimme Suomeen turvallisuusuhan, ja me tiedämme, että heistä iso osa... Kiitoksia. Ei ole turvapaikkapäätöksen myönteistä saanut. Ensinnäkin on minusta todella ala-arvosta leimata suurta osaa turvapaikanhakijoista turvallisuusuhaksi tai rikollisiksi. Se on hävytöntä. Puhutaan hädänalaisista ihmisistä. Joukossa saattaa olla pahantekijöitä, mutta näitä ei voi leimata. Toinen asia, kun puhutaan Euroopan unionin taakanjaosta, kun puhutaan ihmisistä, niin puhuisin mieluummin vastuunjaosta. Taakka kuulostaa, jos meistä puhuttaisiin joskus taakkana, kun olisimme itse tässä tilanteessa, en pidä tästä termistä. Mutta se, mitä Euroopan unionissa pitäisi tehdä, niin pitäisi tehdä tämä vastuunjako näille tänne tuleville. Ja kannatan sitä, että olemme myöskin mukana jakamassa mahdollista riskiä sitten, jos itärajan yli tulee. Sinun puolueesi muuten oli silloin hallituksessa, kun tämä suuri määrä ihmisiä tuli rajan ylitse. Eli itsekin näette, miten vaikea, kun ihmisillä on se subjektiivinen oikeus hakea turvapaikkaa, niin tähän on puuttua. Toimitaan kansainvälisten sopimusten mukaan. Minä sanoin, että noudatetaan Dublin säännöllä. Olisi ollut mahdollisuus syksyllä 2015 palauttaa osittaiset rajatarkastukset, kuten Itävalta ja Saksa olivat jo tehneet, ja kuten Norja, Tanska ja Ruotsi myöhemmin tekivät. Suomi ei ole vieläkään palauttanut näitä rajatarkastuksia, ja meille tulee jatkuvasti lisää turvapaikanhakijoita, jotka eivät saa kaikki turvapaikkaa. Mutta sama kysymys, miten se muuttaisi tilannetta? Yhtä lailla näillä ihmisillä olisi oikeus hakea turvapaikkaa Suomesta. Hyvänen aika, jos meillä on rajatarkastukset, meillä on mahdollisuus palauttaa rajalta turvallisen maan kautta tulevia. Niinistö. Meillä on Euroopan tuomioistuimen päätös viime kesältä, joka osoittaa tämän. Se olisi ollut jo 2015 mahdollista, ja se on nyt mahdollista. Mennään hetkeksi sinne itärajatapahtumiin. Muistan elävästi keskustelun, jonka kävin rajavartioston päällikön kanssa siitä, että kun sieltä tuli ihmisiä, osin ehkä havaittavissa se, että kaikki eivät olleet turvapaikan ansaitsevia tai oikeutettuja, mutta halusivat turvapaikkaa. Meillä oli täydet rajatarkastukset, totta kai, niin kuin itärajalla on. Mutta vastaus oli minusta aika selkeä. Kun päällikkö ilmoitti, että hän ei tunne ainuttakaan rajavartijaa Suomessa, joka olisi valmis toimimaan laittomasti, eli estämään turvapaikkaa hakevan ihmisen tulon maahan. Näinhän se vaan on.
Kiitoksia tästä keskustelusta. Jatkamme tenttiä hetken kuluttua. Nyt käydään katkolla ja Facebook Live tuttuun tapaan katkon aikana. Katkon jälkeen yllätystehtävä muun muassa. Tervetuloa takaisin jälleen seuraamaan MTV:n suurta presidenttitenttiä. Seksuaalinen häirintä ja ahdistelu on noussut kiivaaksi keskustelun aiheeksi viime aikoina myös täällä Suomessa. Viimeistään nyt on käynyt selville, että se on merkittävä ongelma. Lyhyesti ehdokkaat, mitä olette mieltä? Onko tämä ilmiön laajuus tullut teille yllätyksenä? Kaikki pääsevät tässä ääneen. Aloitetaan Vanhasesta. Ei se yllätys ole. Kyllä on ollut tiedossa ja on tiedossa, että sitä tapahtuu. Se, mitä sille pitää tehdä, yhdyn siihen Tuulan eilen esittämään presidenttiehdokkaalle esittämään haasteeseen. Kiitos siitä. Se pitää niin kuin puhua läpinäkyvästi. Eli mikä se haaste on? Se oli osallistua tähän keskusteluun. Minusta tämä niin kuin aihe pitää tehdä läpinäkyväksi yhteiskunnassa. Ja meillä on hyvin niin kuin vertailukohtia. Sanoisin, että aikanaan nämä on vähän erilaisia. Mutta aikanaan itsemurhat, alkoholi työpaikoilla tai kiusaaminen. On ollut sellaisia aiheita, joista on myös käyty tämä niin kuin avoin keskustelu, niin se on selkeästikin muuttanut ihmisten suhtautumista. Nyt niiden asioiden esille nostaminen on parempaa. Ja tämän tyyppistä henkeä minusta myös presidenttinä olisin yhteiskunnassa nostattamassa. Turvalds. No me olemme itse asiassa tietäneet aika kauan, että valtasuhteet synnyttävät tällaista. Ja silloin kun mä olin Yleisradion uutistoimituksen päällikkö, niin meillä oli aika vakava tapaus ja mä kysyin siltä naiselta silloin, että pitääkö, voinko minä tehdä jotain. Ja silloisissa tilanteissa hän sanoi, että älä tee. Ja tämän koko keskustelun paras puoli tällä hetkellä on siinä, että tämän jälkeen yksikään nainen ei joudu sanomaan, että älä tee. Oletteko varma tästä? Olen. Aika muuttuu. Haatainen, oletteko varma? Seksuaalinen häirintä on myös turvallisuuskysymys ja siitä syystä asetin tämän haasteen presidenttiehdokkaalle, että kaikki sitoudumme siihen, että se myös kitketään suomalaisesta yhteiskunnasta. Tämä ei suinkaan tullut yllätyksenä. Aiemmin tabuaihe oli naisiin kohdistuva väkivalta tai lapsiin kohdistuva insesti, joista ei puhuttu. Ne nostettiin esiin, tehtiin lainsäädäntö ja nyt on aika nostaa tämä keskustelu. Minusta on olennaista se, että nämä ensisijaisesti naisia nämä uhrit ovat niin, että he eivät koe, että he ovat syyllisiä, että heitä syyllistetään, vaan pitää sanoa, että on oikein, että he ovat nostaneet tämän asian esiin ja tämä pitää saada loppumaan. Kyllä niin. No, jokaisella on kansalaisvelvollisuus puuttua siihen, että jotakuta toista tai itseä ahdistellaan, tuoda se julki ja tehdä se tiettäväksi. Eikä niin, että tämä jäisi yksittäiseksi kampanjaksi, että jälleen kerran puolen vuoden päästä tämä asia olisi unohtunut. Niin meidän kaikkien pitää sitoutua tähän ja pitää huoli, että me pysytään siinä päätöksessä. Ei niin, että tarvitaan sitten taas puolen vuoden päästä uusi kampanja, että ollaan hereillä. Siinä meillä on vastuuta. Onko Väyrynen ollut yllättävää, että on ollut näin laaja tämä ongelma? No ei suorastaan. On ollut tiedossa, että pinnan alla on ollut tätä häirintää ja nyt on tärkeää, että se saadaan kitketyksi kokonaan pois ja pysyvällä tavalla. Mistä se teidän mielestänne johtuu, että sitä ei ole saatu kitkettyä, vaikka on tiedetty, että se on pinnalla? No sen takia, että ei ole julkisuudessa asiaa käsitelty. Nythän on tullut sitten esille tapauksia, jotka ovat synnyttäneet yleisessä mielipiteessä sellaisen tahdon, että tämä pyritään hoitamaan. Haavisto. No tämä MeToo-kampanja on tehnyt paljon tämmöistä näkyväksi, mikä aikaisemmin on ollut salaista. Ehkä järkyttävin on ollut tämä kouluista tulleet tiedot ja se, että jotkut oppilaat joutuvat tällaisen kohteeksi. Ja sitä on voinut jatkoa vuosia ilman, että henkilökuntaopettajat puuttuu. Mä luulen, että tämä on ollut aikamoinen herätys myöskin oppilaitoksessa ja työpaikoilla, mitä voi tapahtua. Tapasin yrityksen toimitusjohtaja, joka sanoi, että heillä työsopimuksen liitteenä tehdään tämmöinen nollatoleranssisopimus, jokainen työntekijä joutuu allekirjoittamaan sen, jossa tavallaan nostetaan vielä siinä rekrytointivaiheessa esiin, että tämä on työpaikka, jossa on nollatoleranssi kaikkien kiusaamiseen ja häirintään. Tällaisia toimia me tarvitaan enemmän. Niinistö. Joo, varmasti ei ollut yllätys, paitsi sitten joilta osin. Ja kyllä tämä koulumaailman tapahtumat olivat sellaisia, että niitä oli aika vaikea
käsittää, että siihen mittaan, mitä nyt on ollut näkyvissä. Yhdyn tähän haasteeseen. Ilmeisesti nyt on niin, että lainsäädännössä ei liene kovin paljon tehtävissä. Siellä on säännökset jo olemassa, mutta yhteisöissä ja työpaikoissa kannattaisi kyllä, jotta tämä ei unohdu, muodostaa sellainen selkeä prosessi, jonkinasteinen seurantaprosessi, jossa käytäisiin aina vähän väliä läpi tilanne, vaikkei mitä olisi tapahtunutkaan. Huhtasaari vielä. Niin kehenkään ei saa koskea ilman lupaa. Se on ihan selvä. Ja tuliko tämä yllätyksenä, niin ei tullut, mutta en minä sitä niin paljon ajatellut, kun ei siitä keskusteltu. Että silloin kun asioista keskustellaan, se on myös mielissä ja se tiedostetaan ja siihen on helpompi ottaa kantaa ja kynnys sen puhumisesta madaltuu. Mutta sitten meillä ei saa olla mitään tapuja. Me emme voi puhua vain tietyistä seksuaalista häirinnästä. Meidän pitää puhua myös erilaisista kulttuureista. Meidän pitää puhua myös vammaisiin kohdistuvista ja lapsiin kohdistuvista. Että siinä ei saa olla mitään tapuja, koska monethan vetoavat omaan kulttuuriinsakin siinä, että naiset ovat alempiarvoisia. Keskustelu on nyt alkanut, hyvä niin, ja pitäkää sitä yllä tässä kampanjan aikana. Lopuksi jotain ihan muuta. Teille on kaikille jaettu kirjekuoret. Ottakaa vuorollanne kuori. Aloitetaan Turvaltsista, älkää avatko muut vielä. Turvalts aloittaa, ottakaa sieltä satunnaisesti valitun kilpakumppanin nimi ja kertokaa yhdellä kahdella lauseella, näyttäkää myös kameralle se nimi, miksi tämä henkilö olisi hyvä tasavallan presidentiksi. Ja lyhyitä vastauksia. No nyt tuli vaikea tehtävä. Ei Huhtasaari, täytyy yhdellä kahdella lauseella. Tuota, älkää miettikö liian pitkään. Mutta ehkä hänen ainoa hyvä puolensa presidenttinä, että hän olisi naispuolinen presidentti. Ja Vanhanen. Nämä randomisti jaettu vai? Kyllä, nämä on arvottu. Kyllä. Tuula Haatainen, hän on myös naispuolinen ministeri ja varmasti toisi presidenttinä keskusteluun hyvin paljon tähän kansakunnan eheyteen, sosiaaliseen eheyteen liittyviä kysymyksiä. Kyllä, en ole ministeri. Turvalts. Onnittelen. Kiitos. Turvalts on hyvin huumorintajuinen, helposti lähestyttävä ja vahvojen mielipiteiden takana seisova tulevaisuuden presidentti. Haatainen. Jaha, Kyllönen. Kyllönen on rohkea nainen. Jakaa varmasti suomalaisten arvoja laajasti. Ja nyt on sitten Haaviston vuoro. Matti Vanhanen. No Matti Vanhanen on ulkoasiainvaliokunnan puheenjohtaja, ulkopoliittisten asioiden osaaja, vakaa ja rauhallinen ihminen. Väyrynen. Haavisto. No niin, minä kaipasin äskettäin sitä, että tässä keskustelussa ei ole käsitelty ollenkaan ihmiskuntapolitiikkaa. Ajattelin, että me Haaviston kanssa olemme ne ehdokkaat, jotka ovat eniten olleet tekemisissä ihmiskuntapolitiikan, kehityspolitiikan, globaalien ongelmien kanssa. Ja tässä mielessä hän olisi kyllä erinomainen presidentti. Tämä teema varmasti tulee MTVn toisessa suuressa presidentissä tammikuussa. Huhtasaari. Okei. Joo. Jännittävää, mikähän sieltä mahtaa löytyä. Niinistö. Niinistö, joo. Minä olen sen verran kohteliaampi kuin tuo Turvalts, että minä näen muutakin hyviä puolia kuin ihmisen sukupuolen. Täytyy sanoa, että virilissä iässä oleva nuori mies, jossa tulee pian isä. Ja Niinistö. Paljon ei ole jäljellä enää. Jos halutaan, ettei maassa minkäänlaisia liittoja syntyisi, Paavo on siinä hyvä, ja, tai ettei maa ainakaan liittoutuisi. Ja minusta tilanne on niin, että ajattelusi on kyllä aika pitkälle oikea suuntaista, mutta ehkä presidenttinä osaat sitten sen johtopäätöksenkin vielä saattaa kohdalleen. Älä huoli. Kyllä se onnistuu. Pahoin pelkään. Sitä varsin hyvinhän tuo kehuminen teiltä on. Ei vaikuttanut ollenkaan tuskalliselta kenenkään kohdalla. Ai ei voi. Kiitoksia tästä. Kiitos hyvästä keskustelusta, arvoisat ehdokkaat. Ja voimia kaikille teille tasapuolisesti kampanjointiin. Kiitos myös katsojille seurasta ja aktiivisesta somekeskustelusta. Ja keskustelu jatkuu muun muassa MTV-uutisten Facebook-sivulla. Yhteenveto tästä tentistä ja arviot ehdokkaiden onnistumisesta löytyvät myöhemmin MTV-uutisten nettisivulta tänä iltana.
Ja muistakaa myös MTVn toinen suuri presidenttitentti. Se käydään viikkoa ennen presidentinvaalien ensimmäistä kierrosta. Ja se tulee suorana lähetyksenä Kallion kirkosta, siis 21. päivä tammikuuta kello 20. Juuri näin. Ja vaalien ensimmäisen kierroksen tuloksia seurataan suorana lähetyksenä vaalipäivän iltana 28.1. MTV3-kanavalla. Kiitos seurasta. Hyvää illanjatkoa. Hyvää illanjatkoa.